Eduskunnan täysistunto toimitetaan nimenhuuto. Eduskunnalle ovat saapuneet vastaukset 23 kirjalliseen kysymykseen. Puhemiesneuvosto on 28.4. päättänyt lähettää valiokuntiin toimenpidealoitteet 48-52 näiltä valtiopäiviltä. Päiväjärjestyksen kolmantena asiana on pääministerin ilmoitus koronakriisin hoidosta. Pääministeri Sanna Marinin puheenvuoron jälkeen myönnän harkitsemassani järjestyksessä vastauspuheenvuoroja. Vastauspuheenvuorot varataan V-painikkeella. Asian käsittelyyn varataan korkeintaan 2 tuntia. No, käytännössä 2 tuntia käytetään, jos puheenvuoroja lähtee, koska edelleenkin noudatamme sitä suositusta, että salissa on vain osa edustajista, niin tänään ehdotus on se, että puolessa välissä tätä keskustelua vastauspuheenvuoron pyyntölista nollataan ja ryhmissä, miten edustajia halutaan vaihtaa saliin, niin on mahdollisuus tähän vaihtoon, niin sen jälkeen otetaan uudelleen vastauspuheenvuoropyynnöt. Tämä vaihto tapahtuu 15.05. Koitan pitää siitä ajasta kiinni. Käydään keskusteluun. Pääministeri Marin. Arvoisa puhemies. Maailmanlaajuinen COVID-19 koronaviruspandemia on ajanut yhteiskunnat poikkeuksellisen vakavaan kriisiin niin terveydellisesti kuin taloudellisesti. Vielä alkuvuodesta emme osanneet aavistaa, että kriisistä tulisi näin syvä ja vakava. Vaikka Suomen varautuminen erilaisiin tilanteisiin on moniin muihin maihin verrattuna hyvä, on epidemia ja sen yhteiskunnalliset ja taloudelliset vaikutukset yllättäneet myös meidät. Suomi on ottanut käyttöön poikkeuksellisen laajoja ja kovia yhteiskunnallisia rajoitustoimia jo hyvin varhaisessa vaiheessa epidemiaa. Rajoitustoimilla on pyritty estämään taudin etenemistä väestön keskuudessa, turvaamaan terveydenhuoltomme kantokyky kaikissa tilanteissa ja suojelemaan erityisesti niiden riskiryhmiin kuuluvien ihmisten henkeä ja terveyttä, joille tauti voi olla hyvin vakava. Olemme myös onnistuneet hidastamaan taudin etenemistä ja kyenneet mukauttamaan toimintaamme muuttuneeseen tilanteeseen. Esimerkiksi terveydenhuollon varautumistasoa on nostettu ja tehohoitokapasiteettia lisätty. Vaikka tautitilanne on onneksi pysynyt rajoitustoimien ansiosta Suomessa maltillisena, emme voi huokaista helpotuksesta. Tilanne on yhä vakava. Tauti on arvaamaton ja on vielä paljon sellaista, jota emme koronaviruksesta tiedä. Arvoisa puhemies, valtioneuvoston linjaukset rajoitustoimista ja muista toimenpiteistä ovat pohjautuneet käytettävissä olevaan viimeisimpään tietoon ja asiantuntijoiden arvioihin epidemian etenemisestä. Koska virus on uusi ja se on levinnyt nopeasti eri maissa, olemme joutuneet tekemään päätöksiä epävarmuuden ja kovan aikapaineen keskellä. On ollut arvokasta, että Suomessa on kyetty laajaan yhteistyöhön kaikkien eduskuntapuolueiden välillä, jotta rajoitustoimia voi ottaa käyttöön nopeasti. Kiitän erityisesti oppositiopuolueita rakentavasta yhteistyöstä tässä kansallisessa kriisissä. Hallitus on pyrkinyt pitämään eduskuntaryhmät informoituna ja kaikkien ryhmien kanssa on keskusteltu tilanteesta ja toimista säännöllisesti. Tätä haluamme myös jatkaa. Hallitus on myös toiminut koronakriisin ajan tiiviissä yhteistyössä Euroopan unionin jäsenmaiden ja instituutioiden kanssa. Olemme pitäneet ministeri- ja pääministeritasolla tiivistä yhteyttä etenkin naapurimaihimme Viroon ja Ruotsiin. Eurooppa-neuvosto on kokoontunut etäyhteyden avulla 4 kertaa käsittelemään niin terveydenhuollon toimia, rajoitustoimia kuin koronakriisin talousvaikutusten aiheuttamia toimenpiteitä. On ensiarvoisen tärkeää, että Eurooppa etsii ratkaisuja kriisiin yhdessä. Tarvitsemme yhteistä koordinaatiota ja yhteisiä toimia. Tarvitsemme myös laajempaa moninkeskistä yhteistyötä globaalin pandemian kukistamiseksi, rokotteen kehittämiseksi ja sen saatavuuden takaamiseksi. Siksi Suomi on päättänyt kasvattaa maailman terveysjärjestö WHO vapaaehtoisrahoitustaan 5,5 miljoonaan euroon.
Suomi on myös sitoutunut kansainväliseen rokotetutkimukseen koronavirusrokotteen kehittämiseksi ja rahoittaa rokotekehitystä 5 miljoonalla eurolla. Arvoisa puhemies! Emme olisi onnistuneet hillitsemään epidemian etenemistä Suomessa ilman kansalaisten sitoutumista rajoitustoimien noudattamiseen. Ihmiset ovat toimineet vastuullisesti ja suhtautuneet tilanteeseen sen vaatimalla vakavuudella. Siitä kiitos jokaiselle teistä. Kiitos myös niille lukuisille terveydenhuollon työntekijöille, opettajille, siivoojille, poliiseille, joukkoliikenteen kuljettajille, kaupan alan ja ruokahuollon työntekijöille ja lukuisille muille ammattiryhmille sekä suomalaisille yrityksille, jotka huolehtivat yhteiskunnan toimivuudesta kriisin keskellä. Arvoisa puhemies! Poikkeusolot ja rajoitustoimet ovat raskaita meille kaikille. Epävarmuuden sietäminen, normaalista poikkeava arki, perheenjäsenten ja ystävien kaipaus sekä taudin aiheuttama huoli omasta ja läheisten terveydestä kuormittavat ihmisten mieliä ja hyvinvointia. Osa on myös huolissaan työstään ja toimeentulostaan. Hallitus on päättänyt lukuisista toimista, joilla pyrimme turvaamaan työpaikkoja ja ihmisten toimeentuloa sekä helpottamaan yritysten tilannetta kriisin keskellä. Myös työmarkkinajärjestöt ovat tehneet arvokasta työtä ratkaisujen löytämiseksi. On tärkeää, että vaikeina aikoina kykenemme laajaan yhteistyöhön ja haemme ratkaisuja yhdessä. Moni suomalainen varmasti kysyy, milloin rajoitustoimista voidaan luopua ja palata normaaliin elämään. Kysymys on ymmärrettävä ja mielelläni antaisin siihen selkeän ja yksiselitteisen vastauksen. Totuus on kuitenkin se, ettemme vielä tiedä, kuinka kauan tilanne jatkuu ja milloin voimme taas palata tavanomaiseen elämään. Vaikka onnistuisimmekin tukahduttamaan taudin Suomesta, on mahdollista, että se palaisi taas myöhemmin takaisin. Tavalla tai toisella meidän on toistaiseksi opittava elämää viruksen kanssa. On selvää, että emme selviä kriisistä vaurioitta. Epidemialla on vakavia vaikutuksia ihmisten terveyteen, hyvinvointiin ja talouteen. Pyrimme toimimaan niin, että vauriot olisivat mahdollisimman pienet. Ne jättävät kuitenkin väistämättä jälkensä. On tärkeää, että kriisin aiheuttama taakka jaetaan sosiaalisesti, taloudellisesti ja ympäristöllisesti kestävällä tavalla sekä oikeudenmukaisesti sukupolvien välillä. Arvoisa puhemies! Hallitus päivitti Suomen koronavirusstrategiaa 22. huhtikuuta kuultuaan asiantuntijoiden arviot tilanteesta. Tavoitteenamme on yhä estää viruksen leviämistä, turvata terveydenhuoltomme kantokyky ja suojella erityisesti riskiryhmiin kuuluvia ihmisiä. Epidemian etenemisen hillitsemisessä on Suomessa onnistuttu toistaiseksi hyvin. Hallitus arvioi sen vuoksi, että Suomessa on mahdollista siirtyä asteittain ja hallitusti laajoista yhteiskunnallisista rajoitustoimista tartuntatautilain mukaiseen tehostettuun epidemian hallintaan. Kaikista rajoitustoimista ei voida kuitenkaan luopua kerralla, sillä tilanne on yhä vakava. Suomen hybridistrategia nojaa rajoitustoimien hallitun purkamisen ohella testaa, jäljitä, eristä ja hoida ajatteluun. Siinä laaja testaus, tehokas tunnistettujen tautitapausten ja ketjujen jäljittäminen, sairastuneiden eristäminen sekä altistuneiden karanteeni estävät taudin etenemistä. Osana hybridistrategiaa hallitus jatkaa epidemian hallinnassa käytettävän mobiilisovelluksen käyttöönoton valmistelua. Sovelluksen reunaehtona on vapaaehtoisuuteen perustuva ja yksilön tietosuojaa kunnioittava malli. Valtioneuvoston kanslian asettama valtiosihteeri Martti Hetemäen johtama valmisteluryhmä tekee 1. toukokuuta mennessä suunnitelma rajoitustoimenpiteistä irtaantumiseksi oikea-aikaisesti ja siirtymiseksi kohti taudin etenemisen hillinnän seuraavaa vaihetta. Hallituksen neuvottelu asiasta järjestetään tämän viikon sunnuntaina 3. toukokuuta. Hallituksen neuvottelu varhaiskasvatuksen ja koulutuksen osalta käydään kuitenkin jo tänään, jotta koulutuksen järjestäjät ehtivät tarvittaessa varautua lähiopetuksen järjestämiseen. Hallitus seuraa tarkasti tehtyjen päätösten vaikutuksia taudin etenemiseen. Olemme myös valmiita muuttamaan päätöksiämme ja korjaamaan linjauksiamme aina uuden tiedon valossa. Arvoisa puhemies!
Hallitus on myös tehnyt virheitä kriisin keskellä. Esimerkiksi Helsinki-Vantaan lentokentän liian pitkään jatkunut epäselvä tilanne olisi pitänyt kyetä ratkaisemaan nopeammin. Kun virheitä tehdään, ne on selvitettävä ja niistä on otettava opiksi. Helsinki-Vantaan tilanne korjattiin, yritystukien kohdentumista selvitetään, ratkaisuja etsitään työ- ja elinkeinoministeriössä, suojavarusteiden ja terveydenhuollon välineistön saamisessa on yhä haasteita, ei vain Suomessa, vaan myös monilla muilla alueilla, monissa muissa maissa, mutta tähänkin kokonaisuuteen etsitään ratkaisuja. On aivan varmaa, että virheitä tullaan myös tulevaisuudessa tekemään. Tämä johtuu siitä, ettei kaikkea tiedetä ja pystytä tai osata ennakoida. Ihmiset myös epäonnistuvat ja tekevät virheitä inhimillisistä syistä. On tavattoman tärkeää, että keräämme tämän kriisin kokemukset talteen. Kriisistä on syytä oppia ja akuutin tilanteen väistyttyä valtionhallintomme toimivuutta, eri viranomaisten yhteistyötä sekä kansallista varautumista poikkeustilanteisiin on syytä arvioida tarkasti. Voin jo tähän asti sen kokemuksen perusteella todeta, että meiltä on puuttunut kriisien välineitä, joita olemme joutuneet matkan varrella luomaan aivan liian kiireisellä valmisteluaikataululla. Valmiuslainsäädäntömme on arvioitava huolellisesti ja se on uudistettava yhteistyössä kaikkien eduskuntapuolueiden kanssa. Lainsäädäntöä on kokonaisuudessaan syytä tarkistaa varautumisen näkökulmasta, jotta olisimme tulevaisuudessa entistä paremmin valmistautuneita mahdollisiin kriiseihin. Arvoisa puhemies, ellemme varmuudella tiedä, kuinka tulee käymään, olettakaamme, että kaikki käy hyvin. Nämä presidentti Mauno Koiviston sanat sopivat myös hyvin tähän hetkeen. Tulevaisuuden näkymiin liittyy poikkeuksellisen paljon epävarmuutta. Kuljemme sumussa ja meidän on vaikea nähdä eteemme. Silti meidän on kuljettava eteenpäin ja luotettava siihen, että löydämme tien ulos kriisistä yhdessä. Olemme kansakuntana selvinneet monista koettelemuksista historian saatosta. Kyllä me selviämme tästäkin. Vastauspuheenvuoroihin edustaja Orpo. Arvoisa herra puhemies, kiitoksia pääministeri Marinille tästä vastauksesta. Te luettelitte kaikessa, missä on onnistuttu, ja kyllä isossa kuvassa onkin onnistuttu. Tartunnat on saatu kuriin, ja siitä kiitos todellakin kaikille suomalaisille, poliiseille, sairaanhoitajille, lääkäreille, jokaiselle niille, jotka omalta osaltaan ovat kantaneet korteaan kekoon, että tähän tulokseen on päästy. Mutta aivan yhtä selvää on se, että tämän ison kuvan lisäksi kriisin operatiivisessa hoitamisessa on tehty selkeitä virheitä. Ja esimerkiksi lentokenttä, suojavarusteet, yritystuet. Ja näissä ei ole kyse ihan pikkuasioista, siksi on tärkeää, että me käydään nämä tänään täällä läpi. Käydään läpi, jotta päästään eteenpäin, jotta voidaan taas kansallisessa yhteisymmärryksessä jatkaa eteenpäin. Esimerkiksi se, että 10 000 hoitoalan ammattilaiset joutuvat tekemään riskiryhmien parissa töitä ilman, että heillä on kunnolliset suojavarusteet, vaikka tästä asiasta on puhuttu viikkokausia. Eli vastuu on siis hallituksella ja ministereillä, ja haluaisinkin kysyä lopuksi, että voimmeko luottaa siihen, että nämä asiat jatkossa hoituvat paremmin ja näillä keskeisillä operatiivisissa asioissa saadaan tuloksia aikaan. Edustaja Halla-aho. Arvoisa puhemies, epidemia ja rajoitustoimenpiteet aiheuttavat monenlaista vahinkoa taloudelle ja ihmisille. Kriisi on kuitenkin myös nostanut esiin monia rakenteellisia ongelmia ja haavoittuvuuksia, joihin on tärkeää puuttua, jotta olisimme valmiimpia seuraavalla kerralla. Esimerkkeinä voidaan mainita vapaakaupan mahdollistamat pitkät hankinta- ja tuotantoketjut monilla teollisuuden aloilla, tai vaikkapa maatalouden täydellinen riippuvuus vierastyövoimasta. Toisaalta kriisillä on ollut myös kiistattomia myönteisiä vaikutuksia. Hiilidioksidipäästöt ovat pudonneet dramaattisesti, kun teollisuus ja kuljetukset ovat hiljentyneet Kiinassa ja Intiassa. Lentoliikenne on globaalisti puolittunut. Kysymys siis kuuluu, onko hallituksen tavoitteena palata kaikilta osin lähtötilanteeseen vai oppia virheistä ja pitää kiinni myös niistä myönteisistä asioista, joita pandemia on tuottanut. Ratkaisuhan on varsin yksinkertainen. Tuotetaan mahdollisimman suuri osa tarvitsemistamme asioista täällä kotimaisella työvoimalla.
Se on kansallisen etumme mukaista ja se on vaikuttavinta ilmastopolitiikkaa. Kiitos. Edustaja Lindén. Arvoisa puhemies, kiitokset pääministerille ilmoituksesta. Suuri kysymyshän kuuluu, miten tästä eteenpäin, ja siinä viitoitettiin sitä. Hybridistrategian ohella voisimme käyttää siitä myös nimitystä uusi normaali, jota nimitystä Saksan talousministeri käytti 17.4. Siihen kuuluu kuusi kohtaa. Ensimmäinen on se, että yhteiskuntaa avataan asteittain ja turvalliseksi. Toiseksi, osa rajoituksista pidetään voimassa, esimerkiksi suuria yleisötilaisuuksia ei saa vielä järjestää. Kolmanneksi, jatketaan uutena normaalina nyt omaksuttuja hyviä hygieniakäytäntöjä, esimerkiksi suojapleksejä, intensiivistä käsihygieniaa, yskimisen ja pärskimisen hillintää ja hallintaa, etäisyyksiä toisiin ihmisiin ja niin edelleen. Neljänneksi, testataan laajasti, eristetään tartunnan kantajat, jäljitetään heidän kontaktit ja testataan myös heidät. Viidenneksi, ylläpidetään sairaaloiden hyvä kapasiteetti. Ja kuudenneksi, panostetaan resursseja rokote- ja lääketutkimukseen. Tämä on visio, jonka nimi voisi hyvin olla uusi normaali. Edustaja Kurvinen. Arvoisa herra puhemies, 6 viikkoa ja 1 päivä sitten käsittelimme tässä salissa valmiuslain käyttöönottoa. Ensimmäistä kertaa Suomen historiassa tällaisen valmiuslain käyttöönottoa. Ja totesin silloin keskustan ryhmäpuheessa, että keskuudessamme on näkymätön ja tuntematon vihollinen, mutta yhdessä me kyllä selviämme ja pärjäämme. Ja nyt voi todeta 6 viikon jälkeen, että kun Suomi on edennyt sillä strategialla, että tärkeintä on huolenpito ihmisten terveydestä ja siitä, että mahdollisimman harva suomalainen sairastuu tai menehtyy tähän koronaan, niin voi todeta, että kokonaisuutena Suomi on pärjännyt yhtenä parhaimmista kansakunnista koko maailmassa tämän sairauden kanssa ja olemme päässeet pelättyä vähemmällä. Kuitenkin, kuten pääministeri totesi, niin vaara ei ole ohi ja edelleen meiltä jokaiselta suomalaiselta, niin nuorelta kuin vanhaltakin, vaaditaan kärsivällisyyttä ja ohjeiden ja määräysten noudattamista. On ollut, puhemies, perusteltua, että hyvin nopeasti ja laajasti on tuettu suomalaisia yrityksiä massatyöttömyyden ja konkurssiaallon ehkäisemiseksi. Varmasti myös virheitä on tehty, mutta nyt on vielä kriisin hoidon aika. Nyt täytyy keskittyä tähän testaa, jäljitä, eristä strategiaan, jotta pääsemme pikkuhiljaa exittiin tästä koronatilanteesta. Edustaja Essayah. Arvoisa puhemies, kristillisdemokraatit ovat pääsääntöisesti tukeneet hallitusta akuutin kriisin hoidossa, mutta toki olemme nostaneet esille epäkohtia, kun puhutaan vaikkapa suojavarusteiden hankinnasta tai yritystukien jakamisesta. Erityisen kriittisesti on tarkasteltava sellaisia puutteita, joilla on suora vaikutus ihmisten henkeen ja terveyteen. Hoitajaliitot ovat viestittäneet, että tämä koronaan liittyvä suojavarusteiden käytön ohjeistus on paikkapaikoin edelleenkin sekavaa ja puutteet ovat tuolla kentällä suuria. Eli suojavälineistä on niin suuri pula, että ohjeistetaan tällä hetkellä käyttämään sadetakkeja, jopa tuubihuiveja suojavarusteina. Ja olisinkin halunnut hallitukselta tiedustella, että kun samanaikaisesti yksityinen puoli on tarjonnut apuansa niin esimerkiksi testauskapasiteetin lisäämisessä kuin myöskin sitten näissä suojavarusteissa, niin onko nyt hallituksella joku ideologinen syy, minkä tähden ei pystytä tällaisessa tilanteessa ottamaan sekä yksityisen puolen että julkisen puolen parhaat käytännöt käyttöön ja sitä kautta helpottamaan tätä pulaa, mikä kentällä on? Edustaja Virta. Arvoisa puhemies, kiitos pääministerille ilmoituksesta ja kiitos koko hallitukselle niistä vaikeista, mutta välttämättömistä päätöksistä, joita olette nyt tehneet, jotta Suomi on pärjännyt tähän asti näinkin hyvin tämän kriisin keskellä. Tämä tilanne on meille kaikille raskas, mutta toisille se on raskaampi kuin toisille. Erityisen raskas se on nyt niille lapsille, jotka elävät niissä perheissä, joissa ei ole turvallista, kodeissa, joissa käytetään päihteitä tai joissa väkivalta on läsnä. Meidän kaikkien tehtävä on pitää huolta, että jokaisella lapsella on oikeus turvaan myös poikkeusolojen keskellä. Ratkaisut, joita hallitus on tehnyt esimerkiksi ihmisten toimeentuloa turvatakseen myös näissä tilanteissa, ovat korvaamattomia. Meidän tulee tukea yrittäjiä, lomautettuja, työttömiä selviämään, jotta lapsiperheköyhyys ei kasva nykyisestä. On tärkeää, että hallitus on sitoutunut toteuttamaan lasten ja nuorten toimenpideohjelmaa, joilla pyritään sitten kuromaan umpeen sitä kuilua, joka esimerkiksi etäopetuksessa tällä hetkellä syntyy.
Haluaisin kuitenkin kysyä ja varmistaa vielä hallitukselta, että pitäähän Suomen hallitus jokaisesta lapsesta huolta niin hyvin kuin se tässä tilanteessa on mahdollista. Kannatetaanhan nyt yhdessä jokainen perhe tämän kriisin läpi, ja onhan tukea saatavilla tälläkin hetkellä mahdollisimman kattavasti. Edustaja Orpo. Arvoisa puhemies, kiitos nopeasta uudesta vastauspuheenvuorosta. Minusta edustaja Essayah kysyi aivan oleellista asiaa. Siis se, että jotta me pääsemme ulos tästä, niin kaikki yhteiskunnan voimat pitää ottaa saman pöydän ääreen työskentelemään samaan suuntaan. Ja me voi ymmärtää sitä, että kun hallitus on kertonut, että teidän strategianne on testata, jäljittää, eristää, joka itse asiassa aivan sama, jota olemme esittäneet, niin miksi nyt viikkoja on mennyt, eikä edelleenkään testata niin paljon kuin olisi kapasiteettia. Yksityinen sektori on tarjonnut koko ajan apua. Miksi ette tartu siihen tai lupaatteko te nyt tarttua siihen, jotta meillä on kaikki yhteiskunnan voima? Ja samoin tämä jäljittäminen, niin sitä pitää alkaa tekemään ja sen jälkeen eristämään. Silloin tämä strategia toimii. Silloin me päästään siihen, että me saadaan Suomi turvallisesti auki. Päästään palaamaan arkeen, saadaan pyörät taloudessa pyörimään, jotta tästä tulee valtava inhimillinen ja taloudellinen katastrofi. Edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies, tämän koronakriisin aikana päätöksiä on jouduttu tekemään ripeästi ja tilanteessa, jota ei koskaan aikaisemmin ole ollut. Silloin tulee myös virheitä. Virheiden tekeminen on inhimillistä, mutta niistä on opittava. Suomi on ollut paremmin valmistautunut kuin moni muu maa, mutta selvästi aikaisemmin tehdyissä varautumissuunnitelmissa ja valmiusvarastojen sisällöissä ei ole osattu varautua tämänkaltaiseen kriisiin, ei Suomessa eikä muuallakaan. Tähän kaikkeen nähden Suomi on ainakin toistaiseksi varsin hyvin onnistunut koronakriisin hoidossa verrattuna muihin maihin. Hallituksen esittämät ja meidän eduskunnassa yksimielisesti asettamat rajoitustoimet näyttäisi ainakin tämän hetken arvion mukaan olleen kohtuullisen hyvin osuvia ajallisesti ja määrällisesti. Suuri kiitos kuuluu kaikille suomalaisille, jotka ovat noudattaneet varsin tunnollisesti annettuja ohjeita ja näin huolehtinut omasta ja muiden terveydestä. Nyt kun kuullaan asiantuntijoita, toivottavasti voidaan joitain rajoitustoimia myös alkaa purkamaan. Koulut ja kirjastot voivat toivottavasti olla ensimmäisten joukossa. Edustaja Halla-aho. Kiitoksia puhemies. Joku sanoi taannoin, että Suomeen on pandemia-aikana ilmaantunut valtavan määrä itse virologeja, joilla on varmoja näkemyksiä. Itse en ole virologi, vaan kaikki aiheeseen liittyvä tietämykseni perustuu asiantuntijoilta kuulemaani. Päätöksentekijät eivät kuitenkaan voi lykätä vastuuta asiantuntijoille tai piilotella näiden selän takana, ja tähän on ainakin kaksi syytä. Ensinnäkin tilanne on uusi, ja lääketieteen asiantuntijoillakin on hyvin erilaisia arvioita siitä, miten tilanne kehittyy ja mitä pitäisi tehdä. Ja toiseksi, ei ole aivan selvää, mihin pyritään. Minimoimaan tartunnat ja kuolonuhrit vai minimoimaan rajoitustoimien taloudelliset ja sosiaaliset vahingot. On vaikea määritellä parhaita keinoja, jos ei ole määritelty tavoitetta. Tavoitteen asettelu on poliittisten päättäjien, ei asiantuntijoiden tehtävä. Kysynkin, mikä on hallituksen tavoite ja strategia? Edustaja Adlercreutz. Ärade talman, pitää onnitella hallitusta hyvin hoidetusta kriisistä tähän asti. Toki on tapahtunut virheitä, niin kuin pääministeri myönsi, mutta ennen kaikkea meidän pitää olla iloisia siitä, että tapausten määrä on pysynyt hallinnassa, kuolleiden määrä on pysynyt hallinnassa. Se on äärimmäisen hieno asia, siitä meidän kaikki pitäisi olla kiitollisia. Suomalainen yhteiskunta on kaikin puolin joustanut huomattavasti tässä kriisitilanteessa. Koulu on osoittanut kykynsä, opetussuunnitelma on osoittanut kykynsä, sekä oppilaat että opettajat on kantanut suurta vastuusta ja selviytynyt tästä hyvin. On kuitenkin syytä toivoa, että koulussa päästäisiin mahdollisimman nopeasti normaaliin päiväjärjestykseen. Myöskin työpaikalla on pystytty joustamaan työajoista, työpaikoista, on löydetty uusia työn tekemisen keinoja, uusia kommunikoinnin keinoja. Nämä on kaikki hyviä oppeja siihen vaiheeseen, kun tästä päästään ulos, siihen exit-vaiheeseen, koska silloin kaikki nämä joustot pitää myöskin olla mukana siitä työkalupakissa. Kysyisin työministeriltä. Hallitusohjelmassa on hyvä kirjaus paikallisesta sopimisesta. Näettekö tässä kriisissä jotain sellaista opittua, jota siihen työhön voisi ottaa mukaan? Millä aikataululla voitaisiin viedä tätä
erityisesti exit-vaiheessa äärimmäisen oleellista kirjausta eteenpäin. Edustaja Harkimo. Arvoisa puhemies, pandemian hallinnassa hallitus on mielestäni onnistunut hyvin, kunhan vain rajoituksia ei liian nopeasti pureta. Ja pitää tarkkaan harkita nyt, että kannattaako koulut avata 2 viikoksi, kun opettajatkaan eivät sitä halua. Minun mielestäni ei. Kun yrityksille on kohdistettu suoraa tukea, mikä on hyvä asia, joskin se ei aina ole mennyt oikeaan paikkaan. Yksin yrittäjät, joita on yli 100 000, eivät ole saaneet muuta kuin 2000 euroa sekä työttömyysrahaa noin 700 euroa. Sillä ei kuitenkaan makseta taksiyrittäjien, kampaamojen, hierojen ja monien muiden leasingmaksuja, vuokria ja niin edelleen. Onko hallituksella heille suunnitteilla mitään tukea? Edustaja Lindtman. Arvoisa puhemies, kun tämä koronakriisi vyöryi päälle, niin oltiin tilanteessa, jossa oli tehtävä nopeita päätöksiä ja silloin elettiin epävarmuuden keskellä, niin kuin nähtiin. Ja on selvää, että sellaisessa tilanteessa ihan jokainen askel ei osu lankulle. Ja niin kuin pääministerikin totesi, virheitä on sattunut. Mutta täytyy nähdä, että mikä se kokonaistilanne on tässä. Kokonaistilanne on se, että tässä strategiassa, joka on ollut hallitukselta estäminen ja hidastaminen, terveydenhuollon kapasiteetin turvaaminen ja riskiryhmien suojaminen, tässä on nyt selvästi onnistuttu. Ylen Ruotsin kirjeenvaihtaja Kirsi Heikkel itse asiassa hyvin kommentoi tätä, miltä näyttää maailmalta. Hän sanoi sitaatti, täällä muut kirjeenvaihtajat puhuvat Suomen tilanteesta niin, että eikö siellä kukaan ei ollakaan tyytyväisiä. Ehkä maailman paras tautitilanne ja silti koko ajan vaaditaan jonkun päättäjän eroa. Eli kansainvälisesti verrattuna Suomi on onnistunut hyvin ja nyt seuraavaan vaiheeseen pitää mennä tällä testaa, jäljitä, eristä ja hoida strategialla. Se on nyt keskeistä. Edustaja Vehviläinen. Arvoisa puhemies, ensinnäkin niin haluan todeta, että hallitus on toiminut määrätietoisesti ja myös nöyrästi. Ja minusta näin tulee toimia jatkossakin. Olen ihan varma, että meistä jokainen haaveilee koronattomasta ajasta siitä, että voi tavata läheisiä, pitää perhejuhlia, käydä työkavereiden kanssa kahvilla ja niin päin pois. Itse olen ajatellut erityisen paljon viime aikoina ikäihmisten henkistä hyvinvointia, ja myös sitä, että kun tämä kriisi nyt tässä pitkittyy, että miten heidän henkinen kanttinsa kestää sitten tämän ohjeistuksen mukaan, että ollaan pääsääntöisesti kotona ja vältetään näitä sosiaalisia kontakteja. Ja sen takia haluaisin hallitukselta kysyä, tai ainakin toivon, että kun näitä rajoituksia lähdetään miettimään uudestaan, niin myös pohdittaisiin sitä, että onko tämä 70 vuoden kategorinen ikäraja aivan välttämätön tämän koronakriisin pitkittyessä, että voisiko siihen löytyä jonkinlaisia pehmennyksiä ja yksilöllisempiä ratkaisuja. Edustaja Purra. Puhemies, kriisin aikana on moneen kertaan käynyt selväksi, että huoltovarmuutemme ja varautumisemme eivät ole niin hyviä kuin ne voisivat olla. Kyse ei niinkään ole nykyhallituksen tekemistä virheistä, vaan esimerkiksi huoltovarmuuden alasajosta voidaan syyttää kaikkia yli vuosikymmenen aikana hallinneita puolueita, toisia enemmän ja toisia vähemmän. Monessa asiassa kriisi osoittaa meille, että on paljon elintärkeitä asioita, joista meidän pitäisi pystyä paremmin huolehtimaan, kuten täällä mainitut suojavälineet, lääkkeet, ruokahuolto, työvoima, epidemioihin ja kansanterveyteen liittyvä osaaminen valtion laitoksissa ja niin edelleen. Pääministeri on aiemmin antanut ymmärtää, että huoltovarmuutta on syytä parantaa. Samoin hän äsken jälleen myönsi, että on tehty virheitä. Mutta pelkkä asian ääneen toteaminen ei kuitenkaan riitä, vaan olisi syytä tarkastella kriittisesti myös tällaisia syvempiä, vuosien aikana tehtyjä virheitä, ei vain näitä operatiivisia ongelmia, joita on syntynyt ajan puutteesta. Eli kysynkin pääministeriltä, onko hallitus valmis tekemään konkreettisia päätöksiä, joilla sekä tuotantoa että päätösvaltaa siirretään takaisin Suomeen, jotta maamme siirtyisi polulle, jossa sen ihan oikeasti voi sanoa olevan hyvin varautunut tuleviin kriiseihin? Edustaja Risikko. Herra puhemies, kysyisin näistä koulujen avaamisesta. Nythän meillä ei ole ihan täysin aukotonta tietoa siitä, että mitä koulujen sulkeminen tai avaaminen tarkoittaisi viruksen leviämiselle. Oikeasti meillä ei ole ihan aukotonta tietoa. Ja te joudutte tai pohditte sitä nyt, että pitäisikö koulut avata. Itse olisin sitä mieltä, että älkää tehkö sitä päätöstä vielä. Katsokaa vielä jonkin aikaa. Ja
koska siitä ei ole vielä kahta viikkoa, tällä viikolla tulee kuluneeksi siitä, kun Uusimaa avattiin. Ja yleensä se menee kahden viikon sykleillä ja sen mukaisesti pystytään tekemään, että miten tauti liikkuu. Ja kun te pohditte sitä, niin kuin olen ymmärtänyt, että ollaan ehkä avaamassa, niin toivoisin, että ottaisitte myös sellaisen vaihtoehdon, että ei avata, vaan satsattaisiin erityisesti niihin lapsiin, jotka voivat nyt huonosti. Monilla paikkakunnilla on alasajettu oppilashuolto ja koulupsykologien toiminnat ja myöskin kouluavustajien toiminnat. Nyt satsattaisiin näihin perheisiin erityisesti tehohoito, tehohuolenpito ja tavattaisiin kaikki lapset tavalla tai toisella. Ja jatkettaisiin sinne koulun tuohon kesälomaan asti ja sitten avattaisiin hiljalleen harrastusten kautta. Mä uskon, että se olisi paras vaihtoehto, mutta te tietysti teette päätöksen. Kiitos. Edustaja Guzenina. Arvoisa puhemies, pääministeri totesi, että virheitä on tehty ja virheistä pitää oppia. Ja sellainen on selkärankaista. Se kertoo pääministerin kyvystä katsoa maailmaa hyvin rehellisesti ja juuri tällaista me tarvitsemme tänä aikana. Tämä tilanne Suomessa on tällä hetkellä näinkin hyvä, koska koko Suomi on yhteistyössä pääministerin kannustamana ja esimerkin mukaisesti halunnut tehdä yhteistyötä. Pääministeri on täällä eduskunnassa ottanut opposition mukaan niin, että oppositio on ollut jatkuvasti informoituna tiedotuksesta tavallisille kansalaisille. Siitä on kiitelty aivan valtavasti. Ja ehkä nämä Helsingin Sanomien luvut, viimeisimmät luvut siitä, millä tavalla tavalliset ihmiset katsovat hallituksen toimia, niin kansasta 84% on tyytyväisiä pääministeri Sanna Marinin toimintaan. Nämä ovat aivan huikeita lukuja, jos vertaa, että esimerkiksi Sauli Niinistön toimintaan 85% tyytyväisiä. Ja täytyy antaa hallitukselle onnittelut erittäin hyvin ja jämäkästi toiminnasta tässä kriisin hyvin vaikeassa tilanteessa. Edustaja Kalli. Arvoisa puhemies, tämä kriisi on todellakin konkreettisesti osoittanut, miten tiiviisti toisiinsa kietoutuneet terveys, turvallisuus ja talous ovat. Näiden kaikkien vuoksi onkin välttämätöntä, että yhteiskuntaa päästään mahdollisimman pian asteittain hallitusti myös avaamaan. Samalla on syytä siirtää katsetta jo hieman pidemmälle siihen jälleenrakennusvaiheeseen. Kysynkin hallitukselta, miten varmistamme sen, että Suomi on entistä kilpailukykyisempi ja entistä houkuttelevampi investointikohde siinä vaiheessa, kun yritykset eri puolilla maailmaa arvioivat uusin silmin tuotantoketjujaan ja monet investoinnit kenties hakevat uutta kotia Euroopasta ja toivottavasti myös Suomesta. Eli miten varmistamme, että etenkin osaaminen, sujuvat työmarkkinat ja toimivat liikenne- ja tietoliikenneyhteydet eri puolilla Suomea ovat kunnossa myös siinä uudessa tilanteessa? Edustaja Packalén. Arvoisa puhemies, koronaviruksesta johtuen elämme poikkeuksellisen haastavaa aikaa myös päättäjien näkökulmasta. Ei ole yhtä oikeaa ratkaisua ongelman poistamiseksi ennen luotettavan rokotteen tuloa, ja sellaista ei ole nähtävästi ainakaan tänä vuonna tulossa. Avaamalla yhteiskuntaa päättäjät ottavat kuitenkin riskin, että tartunnat ja kuolleisuus nousevat. Jos taas pidämme Suomen suljettuna rokotteen tuloon asti, olemme konkurssissa. Lisäksi suljettuna pitämisen seurannaisvaikutukset ihmisille voivat olla todellisuudessa paljon koronan tuomia ongelmia suuremmat. Riskiryhmiin kuuluvien ikäihmisten liikkumattomuus voi tehdä monista kykenemättömiä liikkumaan myös kriisin jälkeen. Konkurssiin menneet yrittäjät ovat voimattomia yrittämään uudelleen. Tämä lista on loputon. Avaaminen tulee olemaan hissiliikettä, jossa joudutaan löysäämään ja kiristämään aina sen mukaan, miten terveydenhuollon ja erityisesti tehohoidon kapasiteetti kestää. Arvoisa puhemies, haluan kiittää pääministeri Marinia aikeista rajoitustoimien asettaisesta poistamisesta. Ja kysyn samalla, voisitko harkita esimerkiksi koronasta kärsivien ravintoille mahdollisuutta avata toukokuussa terasseja tai ruokapaikkoja, jos turvallisuudesta annetut määräykset, kuten turvavälit ja pöytiin tarjoilu, voidaan asianmukaisesti toteuttaa? Edustaja Häkkänen. Arvoisa puhemies, tässä kriisin hoidon alkuvaiheessahan Suomessa on ollut laaja kansallinen yksimielisyys näiden rajoitustoimenpiteiden voimaan saattamisesta. Suomalaiset on toteuttanut niitä hyvin. Se kertoo suomalaisen yhteiskunnan vahvuudesta aina terveysjärjestelmästä kouluihin, koteihin ja
näin poispäin. Meillä on todella hyvät edellytykset myös menestyä nyt tässä kriisin jatkovaiheessa, kun alkaa ne poliittisesti hankalammat ajat. Eli pitää olla kunnon strategiaa, pitää koneiston toimia ja meidän pitää kyetä löytämään sellainen resepti, millä minimoidaan sosiaaliset, taloudelliset, terveelliset vahingot. Ja nyt vasta alkaa itse asiassa se todella hankala vaihe. Ja sen takia ihan kannustuksen sanoina esitän hallitukselle muutaman näkökohdan, joita kannattaa terävöittää. Tilannekuvan pitää olla selkeämpi. Siitä on perustuslakivaliokunta huomauttanut viime viikkoina. Pitää toimia suunnitelmallisesti niin, että suunnitelma on kaikkien nähtävissä kirjallisesti, ei vain jonkun päässä. Pitää johtaa koko yhteiskuntaa, jossa yritykset, tiedeyhteisöt, järjestöt on mukana hakemassa ratkaisuja, ei vain valtionhallinnon siilossa. Ongelmat pitää tunnistaa ennakkoon, ei jälkikäteen. Ja pitää myös oppia nopeammin, ja erityisesti maailmalta. Meillä on nyt se etu, että me tullaan pari viikkoa myöhässä muuta Eurooppaa. Pitää nopeasti oppia muilta mailta. Pääministeri Marin, 3 minuuttia. Arvoisa puhemies, täällä kysyttiin hallituksen tavoitteesta. Edustaja Halla-aho kysyi tästä. Meidän tavoitteemme on ollut ja on yhä estää taudin etenemistä, turvata terveydenhuoltomme kantokyky ja suojella riskiryhmiin kuuluvia ihmisiä. Nyt me pyrimme siihen, että voisimme avata näitä rajoitustoimenpiteitä asteittain ja hyvin hallitusti ja siirtyä jälleen kohti tavanomaista elämää. Tämä ei varmasti ole kokonaan mahdollista, me joudumme oppimaan elämään tämän viruksen kanssa, mutta sitä kohti on kuitenkin hyvä kulkea. Tämän strategiamuutoksen osana on ehdottoman tärkeää nyt saada tämä suojavarustekokonaisuus hallintaan. Tämä on haaste. Kansainvälinen markkina on haastava, ei vain Suomelle, vaan myös muille maille. Me tarvitsemme kotimaista tuotantoa, ja tämän eteen teemme kovasti töitä. Mutta tähänkin liittyy haasteita. Tuotantolinjojen saaminen maahan, materiaalin saaminen maahan, se, että saamme tämän sertifioinnin kuntoon, voimme varmistua siitä, että kaikki se varuste, mitä täällä tehdään, on myös sellaista, että se kelpaa sairaalakäyttöön. Mutta ratkaisuja etsitään, mutta tämä pitää saada kuntoon, ja kannan tästä suojavarustetilanteesta ja niistä määristä, joita me tulemme tarvitsemaan, kyllä kovaa huolta, ja siihen hallitus etsii aktiivisesti ratkaisuja. Tarvitsemme myös selkeitä ohjeita, se on aivan selvää, sitä täällä peräänkuulutettiin. Kun me siirrymme pois rajoitustoimenpiteistä, me tarvitsemme ihmisille selkeämpiä, yksilöidympiä ohjeita siitä, miten tässä tilanteessa toimii. Me tarvitsemme ohjeistuksia niin uimarannoille, leirien pitämiseen, kirjastoille, museoille, yksilöille. Me tarvitsemme ohjeistusta ihmisille, koska me olemme sääntöuskovaista kansaa, ja jos jotakin ei ole ohjeeksi kirjattu, niin silloin sitä ohjeistusta peräänkuulutetaan. Tämä on aivan selkeää, että näin pitää toimia. Edustaja Purra kysyi huoltovarmuudesta. Olen tästä samaa mieltä. Meidän pitää nostaa meidän huoltovarmuutemme tasoa ja meidän varautumisemme tasoa, ja se vaatii sitä, että meillä on kotimaista ruoantuotantoa, meillä on kotimaista suojavarustetuotantoa, meillä on kotimaista tuotantoa moniin niihin asioihin, jotka ovat yhteiskunnan kannalta kriittisiä. Kyllä olen tästä täysin samaa mieltä. Edustaja Packalén kysyi ravintoloiden tilanteesta. Jos mahdollista, totta kai hallitus pyrkii siihen, että voimme siirtyä jälleen tässäkin normaalimpaan tilanteeseen, mutta kuuntelemme hyvin herkällä korvalla asiantuntijoiden arvioita ja teemme ratkaisuja niiden pohjalta. Mutta tietenkin meidän tavoitteemme on se, että elinkeinoelämämme jälleen toimisi normaalilla tavalla. Ja edustaja Häkkänen kysyi ja antoi vinkkejä tähän exit-strategiaan. Meillä on nyt Martti Hetemäen johtama työryhmä, joka tekee hallitukselle 1.5. mennessä suunnitelman, millä tavalla hallitusti avataan ja oikea-aikaisesti avataan näitä rajoitustoimenpiteitä, mitä kaikkea tässä kokonaisuudessa pitää huomioida. Hallitus käy tämän pohjalta neuvottelut 3.5. Ja olemme myös asettaneet asiantuntijapaneelin, tiedepaneelin tämän työn tueksi. Hetemäen työryhmä tekee paitsi tämä exit-suunnitelma myös jälleenrakennussuunnitelmaa, ja tässä kokonaisuudessa totta kai asiantuntijat, tieteentekijät ovat edustettuina. On tärkeää, että teemme tätä yhdessä niin yksityinen, julkinen kuin tiedeyhteisön puoli. Edustaja Koskinen. Arvoisa puhemies, tänään päivän lehdessä oli mielenkiintoinen vertailu Uuden-Seelannin ja Suomen pandemian hoidosta. Uusi-Seelantihan on vielä kunnianhimoisemmin toiminut, ja tietysti maantieteelliset olotkin on siinä helpottaneet.
ja saanut esimerkillisiä tuloksia, niin kuin Suomi taas Euroopan oloissa. Siinä tähän uuteen strategian tarkistukseen viitaten, oli nämä testausmäärät saatu Uudessa-Seelannissa Suomea pienemmällä väkiluvulla nousemaan jo 8000 testiin päivässä. Suomen rokotusstrategiassa on tavoitteena jo 10 000 taso, ja valtiovarainvaliokunta esimerkiksi budjettimietinnössään kannusti sitä ripeästi toteuttamaan. Niin nyt olisi varmaan hyvä hetki kertoa, että millä aikavälillä siihen päästään. Täytyy muistaa, että tämän yksityissektorin käyttöönotto on mahdollista jopa suoraan valmiuslain mukana tätä kapasiteettia kasvattamaan. Ja tärkeää oli myös löytää tämmöisiä mobiileja testausmahdollisuuksia, jotka olisivat helposti käytettävissä siinä vaiheessa, kun testausten määrä on moninkertainen nykyiseen verrattuna. Edustaja Harjanne. Arvoisa puhemies. Kiitos pääministerille avauspuheenvuorosta ja hyvistä vastauksista sen jälkeen. Koronakriisin hallinnassa tosiaan Suomi on hallituksen johdolla saanut, tai jälki on ollut hyvä sikäli, että meillä on tilanne on parempi ja itse asiassa jossain määrin vähän pienemmilläkin rajoituksilla kuin monessa maassa. Eli me oltiin liikkeellä oikeaan aikaan ja riittävän rohkeasti. Tämä hybridilinja, jota tässä on kuvattu, jossa yhdistyy riittävät rajoitukset sitten tähän testaamiseen, jäljittämiseen ja eristämiseen, niin se on juuri se tie siihen uuteen normaaliin, tai se on sitä uutta normaalia, mitä edustaja Lindén tässä kuvasi, ja toimenpiteet siinä on sinänsä juuri ne, mitä varmasti nyt tarvitaan. Ehkä tämän yleisen strategiakeskustelun tueksi olisi hyvä, että meillä olisi asiakirja. Suomen koronastrategia tästä päivitettäisiin aivan asiantuntijatiedon mukaan, niin kuin tässä on ollut puhetta, joka ikään kuin siinä tukisi keskustelua ja jäsentää sitä paremmin. Erityisesti haluan vielä kiittää hallitusta kahdesta hienosta linjauksesta. Toinen on tämä tiedepaneeli, jonka pääministeri myös, ja toinen on tämä ennakkoluuloton mobiilisovelluksen kehittäminen, joka voi auttaa myös siinä, että me saadaan ne ihmiset testattavaksi, ja sitä kautta pyritään saamaan sitä jäljityksen kattavuutta paremmaksi. Edustaja Honkasalo. Arvoisa puhemies, on tärkeää, että täällä keskustellaan nyt koronaepidemian hoidosta. Meidän pitää muistaa, että sekä meillä että globaalisti sekä itse epidemia että rajoitustoimet iskee kaikkein kovimmin niihin ihmisryhmiin, jotka ovat jo lähtökohtaisesti hauraassa asemassa. Täällä nostin pari viikkoa sitten esille kysymyksen siitä, että Kelan toimipisteet ovat pääkaupunkiseudulla kiinni, ja nyt se tilanne tosiaan näyttää siltä, että kuntien sosiaalityön asiakasmäärät ovat nousseet huimasti, ja ihmiset ei todellakaan ole saanut sitä palvelua, jota he tarvitsevat, että toivon, että tähän nyt jatkossa kiinnitetään enemmän huomiota. Hieman ihmetettiin ehkä edustaja Risikon puheenvuoro näistä rajoitustoimien purkamisesta, ja tuntuu, että se on julkisessa keskustelussa myös vähän hukassa. Kysehän on oikeudellisesta ja juridisesta prosessista. Meidän pitää koko ajan arvioida sitä, että onko rajoitustoimien jatkolle välttämättömiä perusteita. Siitähän tässä on pohjimmiltaan kyse. Jos ei ole perusteita, niin ne on purettava. Eli tärkeää muistaa, että nimenomaan rajoitustoimien jatko pitää oikeudellisesti perustella. Edustaja Antikainen. Kiitos, arvoisa herra puhemies. Kun koronakriisi alkoi, meille vakuuteltiin, että tämä virus ei koske meitä. Kun korona sitten tuli Suomeen, oli se hallituksen mukaan Finavian vika. Sen jälkeen hallitus ja virkamiehet vakuuttivat, että suojat tulevat riittämään. Kun suojaimet eivät riittäneetkään, vaikka luvattiin, se oli itse pääministerin mukaan kuntien vika. Sen jälkeen alettiin tehdä suojainkauppoja, ja kun ne menivät pieleen ja tuli kiinalaista krääsää, oli se huoltovarmuuskeskuksen vika. Aina kaikki muiden vika. Arvoisa herra puhemies, kysyn nyt ministeri Pekoselta asiasta, johon ette vastanneet, kun kyselytunnilla teiltä tästä kysyin. Miten voidaan antaa hoitajille työmääräyksiä, jos ei ole riittävästi suojaimia tarttuvaa tautia vastaan? Työnantajalla on työsuojeluvelvoite. Tämä on nyt tärkeää tietää heti nyt, koska tautihuippu on edessä päin. Oletteko nyt kartalla tässä asiassa? Kiitos. Pääministeri, 1 minuutti. Arvoisa puhemies, tässä on varmasti nyt väärin käsityksiä. Hallitus ei ole sanonut, että tämä ei koske meitä.
Me olemme totta kai aina käyneet sen hetkisen tautitilanteen läpi, ja silloin kun Suomessa ei ole ollut tautitapauksia, olemme sanoneet, että Suomessa ei vielä ole tautitapauksia tai Suomessa on esiintynyt yksi tautitapaus, mutta meidänkin pitää varautua siihen, että tautia myös Suomessa tulee enemmän ilmaantumaan. Mutta ei niin olla sanottu, että tämä ei tulisi koskemaan meitä, vaan ollaan tietenkin aina kerrottu se ajan tasainen tautitilanne, se tieto, mikä meillä on. Helsinki-Vantaan osalta taisin tässä eduskunnan edessä heti tuoreeltaan todeta silloin, että tässä on tapahtunut virhe, hallitus kantaa tästä vastuun ja olisi pitänyt toimia nopeammin ja paremmin. Mielestäni heti tuolloin tähän otin kantaa ja totesin, että olisi pitänyt toimia paremmin. Ja suojavarusteista olen todennut sen, mikä on totta. Osassa kunnissa, osassa sairaanhoitopiireissä varautuminen ei ole ollut sillä tasolla kuin olisi pitänyt pandemia suunnitelman mukaisesti. Mutta on ilman muuta selvää, että tämä varustetaso pitäisi olla paljon korkeampi. Tämänkaltaisen tilanteeseen, jossa me nyt olemme, siihen emme ole osanneet tarpeeksi varautua. Tämä suojainten käyttö tällä hetkellä on aivan toista luokkaa kuin mitä edes pandemian suunnitelmassa on osattu arvioida. Edustaja Sarkomaa, sen jälkeen ministeri Haatainen. Puhemies, vaikeassa kriisissä kansakunnan on aina tehtävä yhteistyötä, mutta on täysin selvää, että se, miten me tästä kriisistä pääsemme ulos, niin siihen vaikuttaa hyvin vahvasti se, miten hallitus kykenee toimimaan. Ja kun ministeri Pekonen asetti virkamiehensä tutkimaan, miksi ministeri, siis Pekonen itse, ei tiedä vastuitaan koronaepidemiasta selviämisen kannalta elintärkeissä asioissa, oli se merkki, että johtaminen ei ole kunnossa. Se oli merkki, että vielä ei oltu otettu opiksi. Kun koko Suomi huusi suojavarustepulaa ja hoitajat joutuvat käyttämään jopa jätesäkkiä suojaimina, niin olisi odottanut, että suojainten hankinta olisi ollut todellakin ministerin keskeisenä huomion keskipisteenä, kun työtä teette, myös tuo EU-yhteishankinta mukaan lukien, mutta näin ei ollut. Ministeri Pekonen ei edes tiennyt vastaavansa asiasta, eikä edes siinä selvityksessä, jonka te teetitte virkamiehellä, niin siellä ei löytynyt yhtään vastuuhenkilöä tästä virheestä, vaikka asia on päivänselvä, ministeri vastaa. Pääministeri Marin, tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun hallitukseen pesiytynyt toimintatapa epäselvistä vastuusta aiheutti vakavan virheen. Kysynkin, arvoisa puhemies, mitä te, pääministeri Marin, aiotte tehdä, ettei tämänkaltaisia toistuvia virheitä tapahdu tulevaisuudessa? Ja kysyn myöskin, että millaisilla toimilla te aiotte tehdä hallituksen johtamisen sellaiseksi, että se todellakin toimii ja ministerit tietävät, mistä asioista vastaavat. Sehän on lähtökohta ja edellytys sille, että hallitus voi toimia ja me pääsemme tästä kriisistä ulos. Ministeri Haatainen. Arvoisa herra puhemies, täällä useissa puheenvuoroissa on kysytty sitä, että onko syytä huoltovarmuutta tarkastella. Kannan samaa huolta kuin kysyjät. Kyllä huoltovarmuuskysymystä täytyy tarkastella myös siitä näkökulmasta, jota olemme tässä viimeisten kuukausien aikana kokeneet. Eli maailmanlaajuisen pandemian tai muun tekijän, joka lamaa yksi, kaksi kaikki markkinat, että tiettyjä asioita ei saada tänne tulemaan. On myös muita riskitekijöitä, joita pitää entistä tarkemmin analysoida. Tämä huoltovarmuus perustuu vuodelta 2018 hallituksen tekemään linjaukseen, periaatepäätökseen, ja tuota päätöstä on syytä nyt tarkastella uusiksi, kun tästä saamme tätä oppia. Eli sen työn käynnistän välittömästi, kun tästä kriisistä nyt vähän väljemmille vesille päästään, ja siinä tulee ottaa opiksi nyt se, että mitä meiltä puuttuu. Ei kannata ryhtyä peraamaan jokikistä hallitusta tästä 20 vuotta taaksepäin, onko tehty oikein vai väärin. Tämä, mikä on tapahtunut, tätä ei ole osannut odottaa kukaan. On tiedetty, että pandemia on mahdollinen, mutta ne ovat aina perustuneet siihen, että joku osa yhteiskunnasta lamaantuu tai alue maapallolla. Mutta tällaista maailmanlaajuista tilannetta kukaan ei varmasti ole osannut ennustaa. Jos olisi, niin minä uskon, että Suomi olisi varautunut siihen. Edustaja Elomaa, sen jälkeen ministeri Pekonen. Arvoisa puhemies, huoltovarmuuskeskustelu on nyt äärimmäisen ajankohtainen. Suomen on otettava opikseen ja panostettava kotimaiseen maatalouteen sekä ehdottomasti myös teollisuustuotantoon. Tehdään mieluummin vihreämmin täällä, kun tilataan Kiinasta. Samalla syntyy laatua ja työpaikkoja. Terveydenhuollon riittävät välinevarastot ja suomalaisen ruoan saanti kotien pöytiin on turvattava nykyistä paremmin. Ruoantuotanto ei saa olla näin altis häiriöille, kuten me olemme kausityöntekijä-asiassa huomanneet.
Suomi tarvitsee nyt selvän uuden strategian turvallisuudelle, jolla turvataan maamme toimivuus kriisienkin keskellä. Ehdotan, että tämä työ laitetaan nyt toden teolla käyntiin heti ja mukaan otetaan kaikki eduskuntapuolueet, jotta uudistustyö ei tyssää seuraaviin vaaleihin. Haluaisin vielä kuulla pääministerin ja muidenkin ministereiden näkemyksiä lisää, vaikka te olette jo tästä jotakin todenneet. Ja vielä kotimainen tuotanto monella saralla, se on elintärkeää. Ja 90-luvun laman asiat, mä toivon, että hallitus perehtyy erittäin hyvin, mitä silloin tehtiin. Jälkipuinti, jälkihoito epäonnistui ja tuli järkyttäviä kohtaloita. Tutustukaa sieltä, älkää tehkö niitä virheitä tässä. Ministeri Pekonen. Arvoisa puhemies, varautumiseen on moni edustaja tässä salissa tässä keskustelussa viitannut. Haluan muistuttaa siitä, mitä kaikkea me olemme epidemian varautumiseksi yhdessä tehneet. Varautuminen on kaikkea sitä toimintaa, jolla turvaamme yhteiskunnan elintärkeiden toimintojen jatkuvuuden. Ja me aloitimme koronavirukseen varautumisen heti, kun uusi virus alkoi levitä ja tieto siitä saavutti asiantuntijat. Meidän varautumisemme perustana on ollut kansallinen pandemiasuunnitelma, ja suunnitelman tavoitteena on rajoittaa mahdollisen pandemian väestön terveydelle aiheuttamia haittoja sekä turvata yhteiskunnan toimintojen jatkuvuus mahdollisimman hyvin. Vain yksi osa pandemiasuunnitelmasta koskee materiaalista varautumista ja suojavarusteita. Ja yhdyn tässä edustaja Purran näkemykseen siitä, että nämä suunnitelmat on tältä osin myöskin päivitettävä heti. Suojavarusteiden hankkimiseksi ja tilannekuvan muodostamiseksi olemme nyt onnistuneet organisoimaan vahvemman, ja yhdessä teemme nyt kaikkemme, jotta sosiaali- ja terveydenhuollon toimintakyky saadaan niiden osalta turvattua. Yhteisen ponnistelun tuloksena myöskin tämä kotimainen suojavarustetuotanto saadaan pian käyntiin. Aika. Puhemies, totean vielä, että virheitä on tehty, mutta virheistä on myöskin opittu. Edustaja Rehn-Kivi. Arvoisa puhemies, värderade talman. Tack vare regeringens åtgärder så är coronasituationen i Finland jämfört med många andra länder mycket bra. Tack för det. Trots det är jag orolig för framförallt för barnens och familjernas välmående. Då den icke-brådskande vården har körts ner har också besöken på mödra- och barnrådgivningarna minskat med nästan hälften i förhållande till det normala. Det här är mycket oroväckande. De uteblivna besöken på barnrådgivningarna har lett till att bland annat vaccintäckningsgraden har minskat. Ennaltaehkäisevät ja lapsille tärkeät tuhkarokko ja muut rokotteet on annettava myös nyt korona-aikana. Äitiys- ja lastenneuvolat ovat varsinkin kriisitilanteessa elintärkeät, kun perheet ja odottavat äidit ovat yksin huoliensa ja ongelmiensa kanssa. Neuvolat ovat koko perheelle tuki ja turva ja siellä huomataan ongelmia, joihin pitää puuttua varhaisessa vaiheessa. Kysynkin hallitukselta, pitäisikö kuntia ja perheitä voimakkaammin ohjeistaa, että tarpeellisia neuvolakäyntejä ei pidä jättää väliin? Edustaja Kurvinen. Arvoisa herra puhemies, vaikka pääosin koronakriisin torjunnassa on onnistuttu, niin emme myöskään saa unohtaa sitä, että kuitenkin 200 suomalaista on menehtynyt tähän sairauteen ja valitettavasti, vaikka tekisimme kaikkemme, niin kuolonuhreja todennäköisesti tulee lisää. Yhdyn edustaja Vehviläisen arvioihin siitä, että varsinkin iäkkäämmillä ihmisillä, joilla puoliso tai muu läheinen on laitoshoidossa tai sairaalassa, niin on syntynyt erittäin vaikeita tilanteita. On myös erittäin tuskaista järjestää hautajaisia, kun sinne ei voi kuin muutaman ihmisen ottaa saattelemaan. Meidän täytyy nyt koko joukolla miettiä, että miten me tätä tilannetta voisimme hoitaa. Puhemies, minusta tässä koulujen avaamiskeskustelussa ei saa unohtaa sitä, että kaikissa perheissä ei mene hyvin ja kaikki vanhemmat eivät pysty sitä etäopetusta järjestämään. Keskusta katsoo, että jokaisen lapsen ja nuoren kohdalla pitää ennen kesää tapahtua jonkinlainen tsekkaus, että missä kunnossa sieltä kotoa tullaan. Tämäkin asia pitää hoitaa heikoimpien ehdoilla. Mutta puhemies, kysyisin nyt taloudesta vastaavilta ministeriltä, valtiovarainministeriltä ja elinkeinoministeriltä, että miten näette tämän talouden uudelleenkäynnistämisen ja mitä ajattelette Elinkeinoelämän keskusliiton ja keskuskauppakamarin esittämistä exit-suunnitelmista? Aika. Edustaja Mäkisalo-Ropponen, selkeä valtiovarainministeri.
Arvoisa puhemies. Muun muassa perustuslakivaliokunta on ilmaissut huolensa siitä, että miten eri tavoin poikkeuslakia sovelletaan eri puolilla Suomea. Valmiuslain mukaisia toimivaltuuksia voidaan käyttää vain, jos tilanne ei ole hallittavissa viranomaisen säännönmukaisin toimivaltuuksin. Valitettavasti poikkeuslain nojalla joissakin kunnissa ja alueilla on lopetettu palveluja ja päätetty asiakkuuksia pohtimatta lainkaan, onko tämä välttämätöntä valmiuslain tarkoituksen näkökulmasta. Esimerkiksi omaishoitajat, kotona asuvat muistisairaat ja kehitysvammaiset sekä kuntoutusta tarvitsevat ovat jääneet monin paikoin ilman tarvitsemansa tukea. Kysynkin hallitukselta, voisiko kuntia ja kuntayhtymiä ohjeistaa asiassa pikaisesti vieläkin paremmin, sillä näiden asioiden hoitamatta jättäminen on epäinhimillistä ja tulee tulevaisuudessa todella kalliiksi. Ministeri Kulmuni. Arvoisa puhemies, tähän edustaja Kurvisen kysymykseen taloudesta ja itse asiassa myös mihin edustaja Halla-aho hieman aikaisemmin puheenvuoroissa kiinnitti huomiota. Tietenkin elinkeinoelämälle tärkeintä on nyt se näkymä, kuinka kauan tämä tulee kestämään. Ja tähän liittyy myös se monen edustajan huoli siitä, että kuinka me pystymme elämään näiden rajoitusten kanssa, niitä ehkä asteittain purkamaan, jos terveellisesti se on mahdollista, mutta toisaalta täytyy olla varautunut myös siihen, että niitä voi joutua myös kiristämään jossain vaiheessa. Kaikki riippuu siitä, miten virus kehittyy ja etenee ennen kuin meillä sitä rokotetta on. Ja tämä on myös suomalaisten nyt syytä muistaa ja ymmärtää, että me totta kai ehdottomasti heti, kun rajoituksista päästään irti, niistä täytyy pystyä purkamaan niitä, mutta pitää olla varautunut siihen, että voi tulla myös uusia. Ja ajattelen, että kyllä eurooppalainen ja suomalainen teollisuus toivon mukaan pystyy myös palaamaan nyt lähemmäs tänne kotiseutuja. Ja siinä Suomen täytyy olla kilpailukykyinen, että sitä teollisuutta ja alihankintaketjuja palautuu nimenomaan tähän maahan. Edustaja Holopainen Mari. Arvoisa puhemies, tiedolla on erityisen suuri merkitys tämänkaltaisen kriisin hoidossa ja päätöksissä ja niissä toimenpiteissä, joita valitsemme. Nyt pääministeri on todennut, että Suomi seuraa hybridistrategiaa. Saammeko sunnuntaina tarkemman kuvauksen tästä hybridistrategiasta? Onko se työryhmän työ, jota nyt Hetemäen johdolla tehdään, se piste, jossa saamme esimerkiksi 5-10 sivun kuvauksen tästä strategiasta ja siitä arviosta, millä tavoin esimerkiksi vuoden sisällä tulemme Suomessa toimimaan? On todella tärkeää, että pääministeri korosti viikonloppuna tiedon avoimuutta tämän työryhmätyön yhteydessä. Ja on todella arvokasta, että toivon mukaan tämä kannanotto ohjaa kaikkea työtä myös jatkossa. Eduskunnan on äärimmäisen tärkeää saada päivitetty tilannekuva kansainvälisen tutkimustiedon pohjalta. Olisi arvokasta, jos voisimme vaikka viikoittain koota hallituksen ja eduskunnan käyttöön uusimman tutkimuksen tarjoaman tiedon koronaepidemian etenemisestä ja myöskin tästä taudin kuvasta. Edustaja Koulumies. Arvoisa puhemies. Edustaja Mäkisalo-Ropponen viittasi äsken puheenvuorossa siihen, että koronatilanne on erilainen eri puolilla Suomea ja se huolestuttaa myös minua. Meillähän on onneksi sellaisia kuntia ja alueita Suomessa, joissa on vain hyvin vähän tartuntoja. Ja jos joitain onkin, niin tartuntaketjut ovat hallussa ja tiedossa. Sen sijaan täällä omassa kotikaupungissani Helsingissä on aika paljon pahempi tilanne. Täällä on paljon tartuntoja ja pitkään aikaan eivät ole tartuntaketjut olleet tiedossa. Ja haluaisin kysyä pääministeri Marinilta, että pohditaanko hallituksessa vakavasti sellaista vaihtoehtoa, että näistä rajoituksista sitten kun niistä aikanaan luovutaan, niin luovuttaisiin niin kuin eri tasoisesti, eri aikaisesti eri puolilla Suomea niin, että erityisesti kiinnitettäisiin huomiota siihen, että onko tartuntaketjut alueella hallussa. Toivoisin itse, että jotain tämän tyyppistä harkittaisiin. Edustaja Reijonen. Arvoisa puhemies, arvoisat ministerit. Tilanne ei ole vielä ohi, vaara ei ole vielä ohi. Onhan ennustettu jossakin, että jopa vasta syyskuussa olisi tautihuippu. Eli meidän pitää tosiaan varautua, että tämä vielä kestää pitkään. Mutta arvoisat ministeri, mitä ajattelette, testaukset on aika tärkeitä ja kun ihminen sairastaa, jos tai kun ihminen sairastaa koronan, elimistöön tulee vasta-aineita, josta voidaan todeta, että ihminen on sen sairastanut. Niin eikö tämmöiset vasta-ainetestit olisi aika tärkeitä tehdä
oletteko valmiita tekemään kaikille suomalaisille vasta-ainetestit, koska sehän vähentäisi jo kustannuksiakin, koska tiedettäisiin, ketkä on sairastanut ja ketkä ei, ketkä voi turvallisesti vanhainkodissa ja muualla toimia. Se on vakava paikka nämä vanhainkotiin kuolemat. Ja toinen kysymys, minkä haluaisin esittää. Onko hallitus miettinyt, onko hallitus valmis muuttamaan hallitusohjelmaansa tämän koronan takia? Koska nyt on kuitenkin selvä, että pitää keskittyä suomalaisten ja Suomen hyvinvointiin, ja että kaikki menee paremmin päin. Kiitos. Edustaja Saramo. Arvoisa puhemies, kuten edustaja Orpokin totesi, niin hallitus on hoitanut terveyden suojelua onnistuneesti. Hallinto ei kaikin osin ole heti taipunut kriisiorganisaatioksi, mutta tietokatkokset eivät onneksi ole estäneet hyvää kehitystä, eikä suojaimia olisi käytössä yhtään enempää. Arvoisa puhemies, yksi poliittinen virhe on tehty, mutta sen tämä sali teki yhdessä. Kun yhdessä päätimme tukea yrityksiä Business Finlandin ja Elyn kehittämistukina. Kokoomus jopa otti tästä kunnian itselleen ja perussuomalaiset esittivät satoja miljoonia lisää vastalauseessaan ja perustelivat, että nimenomaan kehittämistukia nyt tarvitaan. Mutta tätäkin virhettä ollaan nyt korjaamassa ja tärkeintä on, että se hallituksen yhteinen tavoite, työpaikkojen turvaaminen, on selvä. Nyt toisin kuin 90-luvulla on lähdetty pelastamaan ihmisiä ja työpaikkoja etukäteen, eikä jälkikäteen pankkeja ja niiden omistajia, kun konkurssit ovat jo tapahtuneet. Ja kun puhutaan virheistä oppimisesta, niin minusta on tärkeintä, että opitaan nimenomaan niistä isoista virheistä, joita aiemmissa talouskriiseissä on tehty, ja totta kai niistä virheistä, joita aina väkisinkin tapahtuu. Myönnän ennen sellaista huomaamatonta väenvaihtoa puheenvuorot edustajille Huttunen, Orpo ja pääministeri. Edustaja Huttunen. Arvoisa puhemies, pyrin aina ajattelemaan, että ei niin paljon pahaa, etteikö jotain hyvääkin. Ja haluan uskoa, että tästä koronasta ja uusista käytänteistä, mitä se on meille tuollut, niin jäisi jotakin pysyviä hyviä käytänteitä. Yksi selkeä asia on ollut, mikä on huomattu, että hajautettu yhteiskunta on nykyään vahvuus. Se, että meillä esimerkiksi valtion virastoja ympäri ja ihmiset voi tehdä etäpaikkaisesti työtä sieltä kotoa käsin, niin se on ilmiselvästi osoittautunut hyväksi uudeksi käytännöksi. Haluaisinkin kysyä hallitukselta, tiedän, että useissa ministeriöissä on valmisteilla alueellistamisasioita, mutta antaako tämä korona nyt uutta tuulta ja uutta pontta, että nämä asiat saataisiin vihdoinkin vietyä maaliin ja yhteiskuntaa saataisiin enemmän hajautettua? Edustaja Orpo. Puhemies, on sinänsä erittäinkin hyvä, että myönnetään, että virheitä on tullut, mutta toivon vielä sitä, että siitä myöskin opitaan se, että jos me täältä eduskunnasta ja jos yhteiskunnasta viikkoja kiinnitetään johonkin asioihin huomiota, että hallitus kuuntelee, se on sitä yhdessä tekemistä, että kuunnellaan, kun näistä suojavarusteista ja testauksista on puhuttu viikkoja, niin toivottavasti yhteistyöhengessä jatkossa tämä on vastavuoroista, tämä yhdessä tekeminen. Ja kun kysytään, niin oikeasti se vastuu on ministereillä. Kysymykseen ei voi vastata katsomalla toista ministeriä. Eli myöskin olisi tärkeää, että ministeri tunnistaa oma vastuualueensa ja toimii sen puitteissa. Mutta nyt kun katsotaan eteenpäin, koska sehän nyt on kaikki kaikessa, että tästä päästään nopeasti ulos, niin tulee ne kaksi asiaa, jotka ylitse muiden tällä hetkellä. Ensimmäinen on, että tarttukaa nyt tähän testausasiaan, ottakaa se yksityisen sektorin apu vastaan, nostakaa se huomispäivänä yli 10 000 testausten määrä tarjolle. Ja toinen asia on nämä yritystuet. Ei ole vielä sellaisia tukia, jotka osuisi sinne yrityksen kassaan. Business Finland ely oli hyvä lähteä liikkeelle, mutta se ei riitä, eikä se alvipäätös, minkä teitte, se ei riitä. Ne kassat on tyhjät. Eikä ole mitä käynnistää, jos ei tässä nyt tule parempia keinoja rahaa konkurssiuhan alla olevien yritysten kassaan. Vielä edustaja Räsänen ja sitten pääministeri. Arvoisa puhemies. Koronasuositukset suojelevat yli 70-vuotiaita, mutta samalla vievät heiltä mahdollisuuden viettää aikaa läheistensä kanssa. Ja on kyllä sydäntä särkevää, että hoivakodissa asuva joutuu elämään viimeiset elinkuukautensa erossa esimerkiksi iäkkäästä puolisostaan. Toki puhelin- ja nettiyhteydet mahdollistavat yhteydenpitoa, mutta eivät kuitenkaan korvaa sitä kasvokkaista läheisyyttä. Ja jotta kohtaamiset olisivat turvallisia, omaisille tulisi
järjestää mahdollisuus koronatestauksiin ja myös näihin vasta-ainetesteihin siinä vaiheessa, kun ne ovat luotettavia. Ja myös riittävä suojavarustus voisi tuoda omaisille mahdollisuuden vierailla ikääntyneiden luona. Tämä yksinäisyys on jo entuudestaan vakava vanhusten ongelma, mutta nyt se vielä pahenee tänä aikana. Ja samalla kysyn sitä, että voisiko hallitus harkita Saksan ja monen muun maan tapaista suositusta kasvomaskeista julkisilla paikoilla, kaupoissa ja julkisessa liikenteessä, joka voisi tehdä myös riskiryhmien ja ikääntyneiden liikkumisen turvallisemmaksi yhdessä meidän muiden kanssamme. Tietenkin riittäviä turvavälejä edelleenkin pitää. Pääministeri ja hänen jälkeensä ministeri Kiuru. Ja nyt tässä vaiheessa pyytäkää uudelleen vastauspuheenvuorot. Äskeiset vastauspuheenvuorot nollataan. Pääministeri. Arvoisa puhemies. Edustaja Orpo viittasi täällä muutamassa puheenvuorossaan siihen, että ollaan puhuttu ongelmista. Ollaan puhuttu ongelmista pitkään, että meillä ongelmia on, ja tiedän, että tätä keskustelua on käyty ja sitä myös hallitus on käynyt. Mutta ongelmista puhuminen ei ole sama asia kuin ratkaisujen etsiminen. Ja voin vakuuttaa, että hallitus on etsinyt ratkaisuja näihin ongelmiin vähintään yhtä kauan kuin näistä ongelmista on puhuttu. Mutta ennen kuin ne ratkaisut ovat valmiita, niin tietenkään ei ole tilanne se, mikä olisi toivottavaa. Tuotantolinja ei lennä tänne muualta maailmasta sillä, että me puhumme tässä salissa siitä vaikka viikon jokaisena päivänä. Materiaalit eivät lennä tähän maahan, vaikka me puhuisimme siitä tässä salissa viikon jokaisena päivänä. Nämä asiat eivät ratkea sillä, että me puhumme ongelmista, ne ratkeavat vain sillä, että me ratkaisemme näitä ongelmia. Ja voin vakuuttaa, että juuri tätä hallitus parhaansa mukaan tekee. Kausityöntekijöistä toteaisin sen, että tähän asiaan tullaan palaamaan. Ensi viikolla hallitus tulee käymään tätä tilannetta läpi. Tätä on aiemmin käyty läpi, mutta me tiedämme, että meillä on haasteita. Muun muassa sen takia, että Ukraina on päättänyt, että he eivät päästä kausityöntekijöitä sieltä lähtemään. Että me käymme tätä tilannetta huolellisesti ensi viikolla läpi. Ja näen, että tässä on yksi iso riski, joka pitää pystyä ratkaisemaan, jotta meillä on Suomessa ruoantuotantoa myös silloin, kun satoa pitää korjata. Eli tämä on iso kysymys ja siihenkin palataan. Vielä yhden asian, jos saan sanoa, arvoisa puhemies, näistä rajoitusten purkamisesta alueellisesti porrastaen. Hallitus tulee tätäkin käymään läpi, aivan kuten eduskunta on edellyttänyt, mutta haasteena tässä on se, että me emme aina tiedä, millä tavalla tämä tauti käyttäytyy. Se on arvaamaton. Esimerkiksi siinä vaiheessa, kun teimme tämän ravintoloita koskevan rajoituksen, niin tässä salissa käytiin keskustelua siitä, että onko oikein, että esimerkiksi Kainuussa, jossa silloin ei ollut yhtään tautitapausta, ravintoloita laitetaan kiinni, miksi se ei koske vain pääkaupunkiseutua. No juuri Kainuussa, jossa ei ollut tapauksia, niin oli yksi ravintola, josta sitten tuli tämmöinen tautirypäs ja sitten tauti siellä pääsi leviämään. Eli vaikka silloin tilanne oli se, niin se hyvin pian olikin toisenlainen. Ja tämä on juuri meidän haasteemme. Me emme tiedä taudista kaikkea, me emme pysty ennustamaan tulevaisuutta. Me joudumme toimimaan epävarmuudessa ja tekemään ratkaisuja epävarmuuden ja vajavaisen tiedon pohjalta. Tämä on haaste, mutta silti ratkaisuja pitää pystyä tekemään. Ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, lähden tästä testauksesta nyt liikkeelle, mutta mielellään myös myöhemmin kommentoin tätä epidemiologista tilaa ja myöskin näitä mahdollisia tulevia rajoitusten kanssa elämisen haasteita. Ensinnäkin tästä testauksesta, niin ei eduskunnassa ole siitä erimielisyyttä, etteikö me nimenomaan kaikki oltaisi sillä linjalla, että hallituksen valitsema hybridistrategia, joka perustuu erityisesti testaukseen, jäljitykseen, eristämiseen ja hoitoon, etteikö se olisi yksi tärkeimpiä asioita, jolla me tulevaisuudessa hoidamme ja hallitsemme tätä epidemiaa. Siitä me olemme nimenomaan samaa mieltä. Yhtä mieltä olemme myös siitä, että pelkästään julkisin resurssein me emme pysty tätä haastetta selättämään. Me tarvitsemme myöskin yksityisen puolen apua. Tässä salissa elää jostakin syystä tiukasti uskomus, että tätä testauskapasiteettia nostetaan pelkästään julkisin voimavaroin. Tämä ei pidä paikkaansa, koska meillä on alun perinkin ollut mukana tässä jo
alun perinkin ollut mukana tässä jo yksityinen toimija. Ja me lähdemme nimenomaan siitä tässä julkaistetussa päivitetyssä testausstrategiassa, että tämä kapasiteetin nosto 10 000 tehdään niin, että jos saisimme 7 000 ulotettua nämä julkiset voimavarat ja vähintään 3 000 yksityiseltä kentältä. Ja tämä on aivan päivän selvää, että tätä me yritämme joka hetki tehdä. Tältä osin täällä ei ole erilaisia pyrkimyksiä tässä asiassa. Niin nopeasti kuin saamme, testauskapasiteetti nostetaan tähän tavoitteeseen. Edustaja Mäkinen. Arvoisa puhemies. Taitaa olla se toinen mikrofoni, joka on omanne. Joo. Arvoisa puhemies, on erittäin hienoa, että nyt hallituksen toimet ovat tepsineet ja toimineet, ja itse asiassa nämä rajoittamistoimet, jotka ovat niin kansantaloudellisesti kuin monien suomalaisten hyvinvoinninkin näkökulmasta haasteellisia, niin ovat kuitenkin sen tavoitteensa saavuttanut. Ja itse asiassa tämän hybridistrategian tiimoilta niin tämä testaus on todella keskeinen asia. Mikä nyt ei ole vielä tullut tässä esille, niin kysyisin siitä, että kun on nyt tullut tietoon, että tämän kotimaisen testien valmistamisen yksi haaste on nyt ollut se laadun varmistaminen riittävällä tasolla, ja tämä on julkisuudessakin todettu, niin onko arviota siitä, että minkälaisella aikataululla tähän mahdollisesti saataisiin nyt ratkaisua? Olen ymmärtänyt, että ainakin pääministeri sanoi, että tämä on asia, josta tämä ei tule jäämään kiinni. Mutta onko tästä olemassa jonkinlaista arviota? Edustaja Tavio. Hallitus on epäonnistunut koronastrategiassaan. Alun alkaen nuo Italiasta, Itävallasta, pandemia-alueelta, epidemia-alueelta saapuneet olisi tullut testata ja heidät olisi tullut valvottuun karanteeniin asettaa. Rajoituksia taas olisi tullut olla juuri epidemian alkuvaiheessa kaikkein kovimmin. Perussuomalaiset esittivät apteekkien ja kauppojen vain apteekkien ja kauppojen aukiolon sallimista silloin, kun tartuntoja oli alle 200 kappaletta. Mikäli perussuomalaisten esittämällä tavalla olisi toimittu, niin tilanne olisi nyt vastaava kuin Uudessa-Seelannissa, jossa koronavirus on nujerretty ja siellä voidaan avata yhteiskuntaa. Hallituksen malli on ollut hidastaminen tukahduttamisen sijaan, ja riskinä on se, että ajan kulumisen myötä tartuntojen määrä vain kasvaa, ja sitten se saattaa olla sama lopulta kuin Ruotsissa. Ruotsissa tosin ei vaan taloutta tällä tavalla jouduttu sulkemaan. Strategia ei ole siis erityisen onnistunut. Miksi ette valinneet ensinnäkin strategiaksenne viruksen tukahduttamista, kuten muun muassa Uusi-Seelanti teki? Ja nyt kun THL on tutkinut, että vain harvalla täällä Uudellamaalla on vasta-aineita itse asiassa, niin myönnettekö, että laumaimmuniteettia emme tule saamaan ilman rokotetta, ja miten tämä vaikuttaa strategiaanne? Edustaja Mykkänen. Arvoisa puhemies, maaliskuussa nopea jarrutus oli itsestään selvästi ainoa oikea ratkaisu. Muuten tehohoitopaikat olisivat voineet loppua kesken. Sen me onneksi vältimme. Kiitos kuuluu kaikille suomalaisille. Päätökset tehtiin täällä yhdessä. Toimeenpanosta vastuun kantaa hallitus. Nyt siirrymme kriisin toiseen vaiheeseen. Nyt selkeän tavoitteen asettaminen on vaikeampaa jo, mutta sitäkin tärkeämpää. 10-vuotias poikani kysyi eilen ruokapöydässä, että yritetäänkö seuraavaksi vähentää vai lisätä tartuntoja? Arvoisa puhemies, sen minäkin oikeastaan haluaisin tietää. Jos me emme sitä täällä tiedä, emme voi tehdä oikeita päätöksiä siitä, miten Suomessa pitäisi kevät ja kesä elää. THL-johtaja Mika Salminen sanoo tämän päivän Helsingin Sanomissa, että epidemian nykyisen pysähtyneisyyden jatkuminen on, sitaatti, erittäin huono vaihtoehto. Hänen mukaansa, sitaatti, rajoitukset ovat turhia, jos epidemia ei etene, sitaatti päättyy. Pääministeri Marin, te olette toistaneet useasti, että Suomen strategia on päinvastoin minimoida tartunnat mahdollisimman vähiin. THL Salminen puhuu tänään käytännössä niiden lisäämisestä. Vain toinen totuus strategianne ytimestä voi olla voimassa kerralla. Kumpi on oikea totuus tänään? Edustaja Mattila. Arvoisa puhemies, on hyvä, että koulumaailmassa pikkuhiljaa palataan normaaliin. Luotan ihan täysin terveysviranomaisiin siitä, että mikä on oikea ajankohta palata koululaisten kouluun. Toisaalta ymmärrän opettajien ja heidän ammattijärjestönsä huolen siitä, että mitä tämä kouluun palaaminen tarkoittaa niille opettajille, jotka kuuluvat riskiryhmään.
Siksi kysyisinkin nyt opetusministeriltä, että millä tavalla voidaan turvata näihin riskiryhmiin kuuluvien opettajien turvallisuus niin, että koulun palaaminen olisi iloinen ja hyvä asia ihan kaikille. Edustaja Pitko. Arvoisa puhemies, olemme selvästikin ottaneet oikeita keinoja oikeaan aikaan tähän mennessä, sillä tauti on kansainvälisesti katsoen hyvin hallinnassa. Olemme toimineet rohkeasti, mutta emme ole sulkeneet koko yhteiskuntaa, eli ottaneet käyttöön niitä kaikista rajuimpia rajoittamiskeinoja käyttöön, vaikka välissä moni sellaistakin kovan ääneen vaati. Nyt kun meillä on takana useita viikkoja rajoitustoimia, voimme todeta, että elämä poikkeusoloissa on paikoin hyvinkin rankkaa. Erityisesti lasten, nuorten, vanhusten ja riskiryhmiin kuuluvien elämä on mullistunut. Olin alkuviikosta vierailemassa ysiluokkalaisten etäoppitunnilla. Nuoret sanoivat, että opetus on sinänsä toiminut etänä hyvin, mutta on kova ikävä kavereita. Peruskoulun viimeiset viikot joudutaan viettämään yksin. Olen tyytyväinen, että hallitus suhtautuu rajoituksiin niin, että kun se on terveystilanteen kannalta mahdollista, niin niitä puretaan. Haluankin kysyä hallitukselta, millaisia keinoja voisimme ottaa käyttöön, jolla voimme mahdollistaa sosiaalisia kohtaamisia pitäen silti huolta turvallisuudesta ja terveydestä. Edustaja Hänninen. Arvoisa puhemies. On äärimmäisen tärkeää antaa kiitosta niille arjen sankareille, jotka tälläkin hetkellä pitävät tämän maan pyörät pyörimässä, ja antaa toivoa niille perheille, joiden arki on nyt muuttunut monella tavalla, ja huolehtia myös siitä, että kukaan ei jää tässä kriisissä yksin tai ilman tarvitsemaansa apua. Tämäkin kriisi pitää hoitaa oikeudenmukaisesti ja pelastaa ensisijaisesti ihmiset. Meillä ei nimittäin ole varaa missään tapauksessa toistaa 90-laman virheitä. Hyvinvointivaltion jatkuvuus on varmistettava kaikissa olosuhteissa, ja sen vahvuus mitataan juuri tällaisina vaikeina aikoina. Vaikka jotkin asiat, kuten yritystuet, eivät ole todellakaan menneet ohjekirjan mukaan, ja opiksi otettavaa riittää meillä kaikilla, niin voimme kuitenkin kiittää hallitusta siitä, että se on luonut nopeasti tukia yrittäjille, yrityksille, työttömille, lomautetuille ja pienten koululaisten vanhemmille. Olen varma, että tiedolla johtaminen ja tietoon perustuva päätöksenteko auttaa meidät parhaiten koronakriisin aiheuttamien taloudellisten ja inhimillisten haasteiden yli. Kysyisin hallitukselta, että miten kaikista haavoittuvammassa asemassa olevia perheitä konkreettisesti autetaan ja miten sosiaalityön resurssien riittävyys kunnissa tällä hetkellä varmistetaan. Edustaja Filatov. Puhemies, haluan tässä keskustelussa korostaa itse asiassa mielen hyvinvointia, joka liittyy koronakriisin hoitoon. Tutkimusten perusteella karanteeni aiheuttaa hämmennystä, vihaa, posttraumaattisia oireita sekä ahdistusta. Ja kun järjestöjen palveleviin puhelimiin on tullut soittoja, niin maaliskuun alussa näkyi itse asiassa se, että kysyttiin koronasta yleistä. Maaliskuun lopussa rupesi näkymään ikääntyneiden ihmisten hätä. Mutta nyt huhtikuun puolella puheluita on tullut huomattavasti vähemmän, mutta ihmiset ovat paljon ahdistuneempia kuin alkuvaiheessa. Siksi on äärimmäisen tärkeää, että me osaamme vastata siihen pelkoon, joka ihmisillä on heidän arjestansa. Se liittyy yksinäisyyteen, se liittyy toimeentuloon, se liittyy tulevaisuuteen. Ja kun hallitus nyt miettii koronasta ikään kuin koronan jälkeisiä toimia, niin olisi äärimmäisen tärkeää, että mielenterveysstrategian toimeenpanosta ei tingitä, vaan päinvastoin sitä vahvistettaisiin. Me taistelemme sekä terveyden että talouden välisellä yhteistyöllä tai sillä, että nämä kaksi asiaa toimisivat. Ja mielenterveydellä on paitsi terveyteen liittyvä ulottuvuus, niin myös 11 miljardin lasku. Edustaja Juuso. Arvoisa puhemies. Tästä laumasuojasta on puhuttu paljon ja välillä hallitus on kieltänyt, että sitä laumasuojaa haluta. Näin sairaanhoitajana niin ihmettelen tämmöistä keskustelua tästä laumasuojasta, koska se laumasuoja, se tullaan saavuttamaan ennemmin tai myöhemmin. Se saavutetaan joko sairastamalla tai se saavutetaan sillä rokotteella. Tämä on aivan selvää. Ja se, että se rokotteen tuleminen, sehän voi kestää tosi pitkään. Tuossa joitain lupaavia tuloksia on nyt
nyt jo on media esitellyt, mutta mikä se fakta on, niin sitä emme tiedä. Se voi kestää vuoden, se voi kestää vielä 2 vuotta. Ja nyt kun lähdetään näitä rajoitustoimenpiteitä purkamaan, niin täytyy tietysti niin kuin miettiä, että miten me se tehdään, jotta meillä on tilanne hallinnassa, kunnes se rokote tulee. Ja mikä on viisasta miettiä myöskin, kuten edustaja Filatov tässä puhui juuri, ihmisten mielenterveyttä ja psyykkiä, heidän ahdistustaan, vanhusten yksinäisyyttä, että kaikki ymmärrän, että on todella vaikea tehdä näitä exit-toimenpiteitä ja miettiä, että missä vaiheessa niitä rajoituksia aletaan purkamaan. Samalla haluan sitten sanoa kuitenkin myöskin, että Suomi on iso maa ja me ollaan alueellisesti hyvin erilaisia, että tästä kun mietitään, että avataanko koulut vai eikö avata, niin olisi mielestäni hyvä miettiä alueellisesti näitä asioita, koska tartunnat joillakin alueilla ovat ihan minimissä ja siellä ehkä voitaisiin avata. Kiitos, pyydän seuraavan puheenvuoron. Edustaja Satonen, hänen jälkeensä pääministeri. Arvoisa puhemies, varsinaisessa taudin hallinnassa pitämisessä on tähän mennessä onnistuttu hyvin. Kiitos suomalaisten ja kiitos siinä mielessä oikeiden ratkaisuiden. Mutta samaan aikaan kyllä tämä taloudellinen hinta on aivan valtava. Keskuskauppakamari laski, että tämä talouden sulkeminen maksaa 1,2 miljardia viikossa. Ja kuten me tiedämme 90-luvun lamasta, niin siellä on vain taloutta, vaan se tulee johtamaan myös valtavaan inhimilliseen hintaan. Että näyttää ihan väistämättömältä, että edessä on paljon konkursseja, työttömyyttä, toimeentulovaikeuksia, jotka heijastuvat sitten henkiselle puolelle ja tuovat isoja asioita myös terveyteen. Sen lisäksi meillä on paljon yksinäisyyttä ja muuta, mitä täällä on jo viitattu. Ja nyt herääkin jo kysymys, että ollaanko me lähellä sitä pistettä, että inhimillinen hinta rajoitusten jatkamiselle on kovempi kuin se, että niistä rajoituksista aletaan vähitellen luopumaan. Ja tämä on varmaan asia, jota meidän täytyy miettiä ja toivoa, että löydetään sellainen ratkaisu, johon terveyden kannalta kestävällä tavalla voidaan näistä rajoituksista alkaa luopumaan. Pääministeri ja hänen jälkeensä ministeri Andersson. Arvoisa puhemies. Ensinnäkin tähän kansainväliseen vertailuun, se, että vertaillaan maita keskenään ja katsotaan, kuka on onnistunut ja kuka epäonnistunut. Itse en ole halunnut lähteä tällaiseen arviointiin johtuen siitä, että eri maiden tilanteet on erilaisia ja siellä on erilaisia tekijöitä taustalla, jotka vaikuttavat taudin etenemiseen. Esimerkiksi kun verrataan Uutta-Seelantia tai Suomea, niin pitää siinä huomioida se, että Eurooppa on ollut yksi maailman tautipesäkkeistä. Täällä tapauksia on ollut paljon ja se väistämättä näkyy myös Suomessa. Eli tämänkaltainen vertailu on nähdäkseni hedelmätöntä. Mitä tulee tähän lauma-immuniteettiin, hallitus ei ole missään vaiheessa tavoitellut sitä, että mahdollisimman moni suomalainen sairastaisi tämän taudin. Me olemme pyrkineet siihen, että estämme taudin etenemistä, turvaamme terveydenhuoltokantokyvyn ja suojelemme riskiryhmiin kuuluvia ihmisiä. Tämä on ollut hallituksen tavoite ja se on sitä yhä. Strategiaan liittyen edustaja Mykkänen kysyi tästä strategiasta. Olen tähän vastannut useita kertoja niissä infoissa, joita ollaan eduskuntaryhmille pidetty. Oikeastaan haluaisin kysyä, miten hallituksen ja kokoomuksen strategia eroaa toisistansa. Olemme asettaneet nämä rajoitustoimet yhdessä kaikkien eduskuntapuolueiden kanssa. Minun nähdäkseni myös te tavoittelette sitä, että pääsisimme siirtymään laajoista rajoitustoimista enemmän yksilöllisiin testaus, jäljitys, eristyshoito strategiaan ja haluamme avata yhteiskunnan toimintoja ja tehdä tämän hallitusti. Niin mikä meidän eromme tässä on? Haluaisin tietää sen, kun kysytte minulta kerta toisensa jälkeen tätä kysymystä aina siihen vastaan, niin haluaisin nyt kuulla teidän näkemyksenne, miten meidän näkemyksemme eroavat? Ministeri Andersson ja hänen jälkeensä. Arvoisa puhemies, kuten pääministeri on hyvin todennut useissa puheenvuoroissa, niin kaikkia päätöksiä, mitä on tehty näiden rajoitustoimien osalta, on aina perustunut lääketieteelliseen arviointiin ja terveysviranomaisten arvioon tästä epidemiatilanteesta ja minkä tyyppisistä toimenpiteistä tarvitaan epidemian hallitsemiseksi. Ja tismalleen sama periaate pätee myöskin tähän keskusteluun rajoitustoimien mahdollisesta purkamisesta, eli siinäkin terveysviranomaisten arviot ovat päätöksenteon perustana, kun pohditaan, mitä voidaan purkaa ja milloin. Mutta koska emme pysty ennustamaan tulevaisuutta, on selvää, että meidän joka tapauksessa pitää miettiä eri yhteiskunnan osa-alueilla Suomessa, niin opetuspuolella kuin muillakin yhteiskunnan osa-alueilla, että miten me huolehditaan riittävästä hygieniasta, miten me suojataan riskiryhmiin kuuluvia ammattilaisia ja lapsia. Ja opetuspuolen osalta tätä arviota tehdään myöskin lääketieteellisiin perustein, eli jos on kyse
lapsesta tai lapsi, jonka vanhempi kuuluu riskiryhmään oman lääkärin arvion perusteella, tai jos on kyse opetusalan ammattilaisista, niin työterveyshuolto ja työnantajan kanssa yhteistyössä. Edustaja Mykkänen. Kiitos, ja kiitos myös pääministerille vastauksesta tässä. Meidän kokoomuksen tavoite, joka myöskin viime viikolla julkaisimme pienenä pamflettina, on se, että me pystymme turvallisesti avaamaan yhteiskuntaa, ja se perustuu siihen, että me taltutamme tämän taudin tasolle, jossa tartuntaketjut jäävät kiinni. Silloin täytyy pitää se hallitulla tasolla, ja testaamisen suhteessa niihin epidemian leviämistasoihin pitää olla riittävä. Ja viikko sitten pääministerin edellisessä neuvonpidosta infotilaisuudessa, niin oletin, että tämä on meidän yhteinen tavoite, ja kysyin itse asiassa niistä välitavoitteista, että jos näin tehdään, niin mikä on hallituksen mitattava tavoite testauksen toteutumisen määrälle 2 viikon päästä, 1 kuukauden päästä, mikä on mitattava tavoite suojavälineiden saatavuudelle, koska se liittyy siihen, että voidaanko varmistaa, ettei tämä leviä vanhainkodeissa, että siellä on asianmukaiset suojavälineet, kotikäynneillä suojavälineet, voidaanko niitä taata ravintoloihin, kenties opettajille. Näihin emme saaneet oikein vastauksia, mutta tänään kysyin tästä päätavoitteesta sen takia, että THL:n Salminen ja myöskin STM:n kansliapäällikkö Varhila toissapäivä A-studiossa antoivat aika suoraan ymmärtää, elleivät suoraan sanoneetkin, että nyt se tavoite olisikin jotain muuta. Se olisi tartuntojen määrän kasvattaminen tästä nykyisestä noin 100 tartunnan päivätahdista, joka todetaan. Ja tämä on ydinasia, että meillä on yhteinen käsitys tästä, että mihin suuntaan ollaan menossa. Ja hallituksella on se tietokasa edessä, jonka perusteella sen valinnan voi tehdä, mutta me ei voida elää niin, että me ei tiedetä, kumpaan suuntaan mennään. Lisätäänkö tartuntoja vai vähennetäänkö seuraavan kuukauden aikana? Edustaja Kärnä. Arvoisa herra puhemies, kiitokset ensimmäisenä hallitukselle tämän kriisin hoitamisesta hyvin vaikeassa tilanteessa. Kuten pääministeri aloituspuheenvuorossaan totesi, niin matkan varrella on tehty myös virheitä, mutta itse en osaa niitä kyllä hallituksen niskaan kaataa. Itse asiassa katson kyllä, että tämä meidän koko siviilikriisinhallintajärjestelmämme, se tulee uudistaa tämän kriisin tultua hoidetuksi. On nimittäin niin, että tällaisessa matriisiorganisaatiossa on varsin vaikeaa johtaa kriisejä. Ja siitä toivon, että tämä sali kykenee ne päätökset tekemään yhdessä aikanaan. Nyt yhteiskuntaa on sitten varovaisesti asiantuntijoiden näkemysten mukaan avattava ja samalla varmistettava, että yrityksiä tullaan tukemaan riittävällä tavalla. Ja itse toivon ja kiritän hallitusta pohtimaan myös niitä niin sanottuja ilmaisia keinoja, joilla yrityksille voitaisiin tukea osoittaa, että ne sitä kassavirtaa saavat, kuten vaikkapa esimerkiksi tämä ravintoloiden ja panimoiden etämyynti. Edustaja Meri, hänen jälkeensä pääministeri. Kiitos, arvoisa puhemies. Edellisessä puheenvuorossa kyllä huomasi, että jos ei löydä niitä ongelmakohtia, niin on kyllä punavihreät lasit päässä. On kuulunut, en tiennyt, ei ole minun vastuulla. Talouden kehysriihi käytiin epätietoisuuden vallassa. Rahat jaetaan kiireessä, tuomioistuin tulee sitten myöhemmin. Nämä ovat viime aikoina olleet ministereiden ja eduskuntaryhmän puheenjohtajien lausuntoja. Sitten kuulee täällä keskustan ja SDP:n kommentteja, että mitä varten kritisoidaan hallitusta, että meillä menee oikein hyvin ja kaikki on hyvin. Että kyllä tässä niin kuin vähän virheitä on tehty, mutta kaikesta otetaan opiksi. Te hallitus johdatte maata. Miten te voitte väittää, että asiat ovat hyvin ja kritiikki ei olisi kohdillaan? Ymmärrättekö te, miten toimintanne näyttää kansalaisten silmissä hyvin sekavalta ja hyvin epämääräiseltä? Te ette oikein tiedä, että miten sitä kriisiä pitäisi johtaa. Pääministeri. Arvoisa puhemies, useaan otteeseen puheenvuorossani pääministerin ilmoituksessa totesin, että tilanne on vakava. Tilanne on vakava. Tämän viestin olen toistanut kerta toisensa jälkeen hallituksen infoissa, tässä salissa, eduskuntaryhmille kertoessani tilanteen kehityksestä. Tämä on viesti, jonka olen toistanut. Tilanne on vakava. Emme me täällä aitiossa istu ja sano, että kaikki on hyvin. Ja nyt ei enää tarvitse murehtia. Päinvastoin. Tilanne on edelleen vakava. Mutta kun me katsomme, miten Suomi on onnistunut taudin hillinnässä, niin voidaan myös todeta se, että näiden rajoitustoimien ansiosta tauti on onneksi edennyt maltillisesti. Mutta vaara ei ole ohi,
Tilanne on edelleen vakava, ja kun rajoitustoimia puretaan, se pitää tehdä hyvin hallitusti, se pitää tehdä asteittain, ja pitää myös tarkkaan seurata, millä tavalla tautitilanne muuttuu, kun rajoituksia puretaan. Ja pitää olla myös valmiutta muuttaa niitä linjauksia ja päätöksiä aina se uusimman tiedon valossa. Ja hallitus on kyllä tähän sitoutunut. Edustaja Elo. Arvoisa puhemies, käsissämme on ihmisten terveyttä uhkaava kriisi, mutta myös yhteiskuntaa laajasti ravisteleva taloudellinen ja sosiaalinen kriisi. Ja näitä kaikkia hallitus nyt ratkoo yhtäaikaisesti. Hallitus on korostanut, että päätökset on tehtävä pohjautuen parhaaseen saatavilla olevaan tutkittuun tietoon, ja myös tiedon avoimuuden merkitystä ei voi liikaa korostaa. Pandemian ollessa maailmanlaajuinen korostuu myös kansainvälisen yhteistyön ja tutkimuksen merkitys, kuten pääministeri hyvin totesi. Esimerkiksi toimivan rokotteen kehittämisessä onnistuminen on nyt erityisen kriittistä. Kun tiukoista rajoituksista nyt pyritään hallitusti luopumaan, on tärkeää muistaa, että toimintatapoja sosiaalisten kontaktien välttämiseen on monia. Esimerkiksi koulussa tai työpaikoilla voitaisiin käydä porrastetusti. Toivon myös, että löydämme ratkaisut helpottaa karanteeninomaisissa oloissa elävien ikäihmisten ja palvelukodeissa olevien vanhusten elämää. Kannan huolta myös lasten pitkästä kesälomasta. Onkin tärkeää, että turvaamme lasten ja nuorten hyvinvoinnin myös kesäloman aikana. Edustaja Löfström. Puhemies, aivan ensiksi haluan kiittää hallitus hyvästä työstä tämän vakavan kriisissä. Aluksilla tapahtuvan välttämättömän matkustajaliikenteen avaaminen uudestaan olisi tärkeää. Lähes kaikki maat suosittelevat kansalaisiaan välttämättä tarpeetonta matkustamista. On kuitenkin olemassa myös välttämätöntä liikennettä, joka on ollut käytännössä mahdotonta nyt, kun lautat eivät saa kuljettaa matkustajia. Samoin kuin Tornio-Haparannassa ei ahvenanmaalaisia tunneta tavallisesti maaraja Ruotsin kanssa. Ahvenanmaalaisia työskentelee Ruotsissa on myös perheitä, joiden jäsenistä osa on toisessa maassa. Onnettomuuksien ja kuoleman tapausten yhdessä on tärkeää voida matkustaa. Tänä päivänä matkustaminen on mahdollista ainoastaan lentäjän, ei lautalla. Lentäminen on kuitenkin kallista ja tartuntavaara siinä on suurempi. Lautalla matkustaessa on helpompaa pitää sosiaalista etäisyyttä kuin lentokoneessa. Tartunnan leviämisen hillitsemiseksi asetetut rajoitukset ovat tärkeitä. On kuitenkin olemassa vahvoja perusteita taas jatkaa välttämätöntä lautaliikennettä työ- ja perheisyyden osalta. Se olisi Ahvenanmaalle tärkeää. Edustaja Eskelinen. Arvoisa puhemies, aika kohtuuttomalta välillä opposition kommentit kuulostaa, kun isossa kuvassa katsotaan, niin kyllä kaikki voi sen tunnustaa, että me ollaan onnistuttu ja on kuulutettu yhteistä suuntaa. Minusta päätöksenteolla asiantuntijoilla ja suomalaisilla on ollut myös yhteinen suunta sen osoittaa, jotta ollaan kaikkien niiden arvioiden alapuolella, mitä silloin tämä epidemian etenemistä ennustettiin. Hallitusta on kovasti myös arvosteltu, mutta kun katsoo aamulla valtioneuvoston kanslian päätösaineisto ja poikkeusolojen aikaa, niin hallitus on 120 lainsäädäntö plus asetusta 6 viikon aikaan tuonut tänne päätöksentekoon. Se on huikea työmäärä, kertoo siitä hallituksen vastuusta ja moraalista, millä tätä epidemiaa nyt sitten nujerretaan. Pitää myös tunnustaa ne onnistumiset. Täällä otetaan vain näitä yksittäisiä asioita, ja tämmöinen massa, kun on lainsäädäntöä, niin väkisinkin siellä tulee niin kuin yritysrahoituksen osalta niin tarkistettavaa. Edustaja Wallin. Arvoisa herra puhemies, pääministeri Marin myöntää, että hallitus on mokailut koronakriisin aikana. Hän mainitsi muun muassa yritystuet. Yksi pahimmista virheistä on tosiaankin ollut se, miten yritystukia jaetaan. Jokainen kokenut yrittäjä näki heti jo maaliskuussa yritystukien ehdot luettuaan, että lepikkoon menee. Tuen jakajan Business Finlandin vaatimus yrityksen kehityssuunnitelmasta, jotta yritys saisi tukea, ei sovi pandemiaoloihin. Tukea on myönnetty niille yrityksille, jotka osaavat parhaiten runoilla hienoja lauseita digiloikista, kiertotaloudesta, alustataloudesta, teknologisista innovaatioista ja niin edelleen. Yritystukea voidaan toki myöntää kehitykseenkin, mutta tukien painotus pitäisi olla toisin. Talouden pysäyttävän kriisin aikana tukea pitäisi antaa erityisesti terveiden yritysten juokseviin kuluihin, kuten vuokriin ja palkkoihin, sekä korvata sulusta aiheutuvia tappioita. Siten toimimalla koronakriisin vauriot
Suomen taloudelle voidaan lieventää ja kriisistä palautuminen on nopeampaa. Ymmärtääkö hallitus ja erityisesti ministeri Lintilä nyt vihdoinkin tämän? Edustaja Grahn-Laasonen ja hänen jälkeensä ministeri Lintilä. Arvoisa puhemies, on hyvä, että täällä myönnetään, että virheitä on tehty, ja se on yleisinhimillistä, ja varmasti me täällä kaikki ymmärrämme, että tehdään kovassa paineessa. Mutta samaan aikaan sitten, kun katsotaan, että mitä nämä asiat on, mistä puhutaan, niin ne on vakavia. Ja ehkä vakavimpana tämä suojavarustekysymys. Siitä on yli 2 kuukautta, kun tätä asiaa on täällä salissa nostettu esiin ja tuotu esiin. Ja hallituksen tehtäviin kuuluu myöskin toimeenpano. Tämä on toimeenpanovalta. Pitää huolehtia siitä, että on vastuutukset kunnossa, että tiedetään, kuka tekee, että sovitaan, että on resurssit olemassa, että on osaaminen siihen. Tämä kaikki on hallituksen työnsarkaa ja tehtävää. Ja nyt on pelkona se, että tämä tilanne ei ole edelleenkään hallinnassa, mutta testausasiassa käymässä samoin. Sanotaan, että kaikkienhan meidän tavoite on, että testataan. Mutta se toimeenpano ei toimi. Ei niitä testejä tehdä, vaikka hallituksella olisi tässä kovastikin tahtoa. Ja nyt kysynkin, että mitä te aiotte tehdä, että tämä toimeenpano onnistuisi nyt jatkossa paremmin, että näistä virheistä opitaan, että mitkä ne opit ovat, mitä tässä toimeenpanossa on nyt otettu, jotta näitä virheitä ei syntyisi tällä tahdilla. Ministeri Lintilä. Arvoisa herra puhemies, tässä salissa ei ole kukaan tehnyt mitään muuta esitystä jakotavasta yritystuille kuin ne, mitkä tällä hetkellä on käytössä. Nämä kaikki on tehty yksimielisesti. Muistutan tämän. Sitten perspektiiviä. 20.3. tuli ensimmäiset tukipäätökset Business Finlandista. Verrattain nopeasti oltu liikkeellä. On kritisoitu sitä, että minne se raha menee. Katso juuri sen, että jos me on tehty myöntöjä noin 7600 Business Finlandista, niin niistä 4900 alle 10 000 euroa. Eli kyllä se on mennyt sinne pienelle puolelle. Samaten kuin elyillä, kaikkia myöntejä on 4900, niistä 4600 on mennyt mikroyritykselle. Siitä huolimatta minulla on valmius tuoda tähän saliin asetus ja Business Finlandia koskeva laki, mikäli hallitus tulee sillä tavalla linjaamaan. Mutta meillä on sama aikaa myös valmistelussa yleistuki yrityksille. Siihen hallitus ottaa kannan ja sen jälkeen ollaan valmiit viemään niitä eteenpäin. Edustaja Kiljunen Kimmo. Arvoisa puhemies, perussuomalaisten ryhmäjohtaja Tavio täällä sanoi aivan suoraan, hallitus on epäonnistunut. Erityisesti hän viittasi näihin taloudellisiin kustannuksiin, mutta myöskin muulla tavalla. Onneksi 85% Suomen kansalaista antaa suoraan tukensa pääministerille ja sitä kautta myöskin hallituksille näistä toimista on tehty. Ja myöskin kansainvälisesti me näemme, että Suomessa on onnistuttu aidosti hallitsemaan tämän koronaviruksen leviäminen. Se on edelleenkin olemassa oleva riski, mutta on onnistuttu. Verrattuna 90-luvun alun tilanteeseen, jolloin yritykset pantiin polvilleen, pankit pelastettiin. Nyt hallitus toimii toisin. Me avitamme yritykset tässä tiukassa tilanteessa. Myöskin yksin yrittäjiä avitetaan. Työttömiä tuetaan. Tässä suhteessakin nähdään, että hallitus aidolla tavalla avittaa suomalaista yhteiskuntaa. Taloudellisesti se maksaa, mutta auttaa tässä asiassa. On totta, että joissain maissa vähemmän rajoituksia, se on maksettu ihmiselämillä. Kun tässä näitä rajoittavia toimia lähdetään purkamaan, niin on järkevää, että protesti tehdään porrastain, ehkä alueellisesti, mutta myöskin toiminnallisesti. Esimerkiksi ravintoloissa voitaisiin lähteä liikenteeseen toiminnallisesti sillä tavalla, että ulkoterassit avattaisiin aika ja pidettäisiin turvavälit siinä. Tämä olisi tämmöistä asteittaista avaamista. Edustaja Tavion nimi mainittiin. Haluatteko käyttää vastauspuheenvuoro? Edustaja Tavio. Puhemies, se on niin kovin paljon sanottu, kun ei olla saavutettu tautihuippua edes, että tämä on hallinnassa. Mä oon nimenomaan aika huolestunut tästä teidän asenteesta, jossa te koko ajan hoette nyt kansalle, joka televisioiden ääressä varmaan tätäkin kuuntelee, että tämä tilanne on hallinnassa ja tämä on hallussa. Ja tämä ei ole hallinnassa ja hallussa vielä. Meillä on satoja kuolleita. Jos katsotaan Uutta-Seelantia, niin siellä voidaan jo sanoa, että tilanne on hallussa. Jos perussuomalaisten ehdottamalla tavalla silloin, kun tartuntoja oli alle 200, olisi toimittu niin, että oltaisiin jätetty auki vain apteekit ja ruokakaupat, niin silloin voitaisiin tässä tilanteessa varmasti ainakin avata ravintolatkin. Se
huoli on tässä siitä, kun WHO on varoittanut, että ei ole varmaa, että saako tässä edes immuniteettia. Ja silloinhan me tiedetään, että rokotuskehitys tulee olla tosi vaikeaa. Tarvii odottaa varmaan lääkekehitystä käytännössä. Siis jos tämä on näin, kun nyt Uudellamaallakaan ei ollut vasta-ainetta THL mukaan, niin miten tämä strategia voi olla oikea, että annetaan levitä sen yhä? Kuitenkin hitaasti, mutta levitä. Edustaja Könttä. Herra puhemies, täällä on tänään puhuttu siitä, että mikä on hallituksen strategia, ja pääministeri kysyy, että mikä on kokoomuksen strategia. Kuuntelin sen tarkkaan, ja strategia heillä on turvallisesti avata yhteiskunta. En ole ministeri, mutta luulen, että tämä on myös hallituksen strategia turvallisesti avata yhteiskunta. Kuulostaa ainakin, että meillä on aivan samanlainen strategia tässä. Herra puhemies, tämä testaus on olennainen osa sitä, että kuinka me pääsemme tästä tilanteesta eteenpäin, ja vaikka se kapasiteetti onkin korkealla, niin toisaalta sitten päivittäin tehtävien testien määrä on edelleen suhteellisen matala, ja eräässä sairaanhoitopiirissä tällä viikolla kerrottiin, että tällaiset puiset näytteenottotikut puuttuvat. Tämä on tietysti sellainen asia, johon meidän poliitikkojen kuuluu puuttua, ja minua kiinnostaisi, että mihin me ollaan päästy nyt näissä päivittäisissä testausmäärissä, ei siis kapasiteetissa, vaan päivittäisissä testausmäärissä, koska se strategia nyt hallituksella ja ilmeisesti kokoomuksellakin on sama, eli turvallisesti avata yhteiskuntaa. Edustaja Kaunisto. Arvoisa puhemies, johtajuus, siitähän tässä on pohjimmiltaan kysymys. Olen omalla urallani nähnyt montaa erilaista johtajaa, ja johtajan pitää olla ihmisenä sellainen, johon luotetaan ja johon voi tukeutua etenkin epäonnistumisen hetkellä. Minun mielestäni hyvä johtaja johtaa joukkojaan edestä. Se tarkoittaa, ettei piilouduta toisten selän taakse ja iskujen edessä seistään tiukasti vastuuta kantaen omia turvaten. Arvoisa pääministeri, sanoitte joulukuussa, kun teiltä kysyttiin halua nousta pääministeriksi, että ette väistä vastuuta. Tästä asenteesta minä pidän. Mutta tuota asennetta minä nyt myös hallitukselta kaipaisin. Politiikka on valintoja myös tulevaisuudessa. Toivon, että arvon hallitus muistaa, että virheistä on vaikea oppia ilman selkeää vastuuta päätöksenteosta. Edustaja Suomela. Arvoisa puhemies, terveys ei ole näissäkään olosuhteissa vain epidemian hillintää, vaan muutkin taudit ja ongelmat on pidettävä kontrollissa. Nyt jo on tunnistettu, että mielenterveysongelmat ja lähisuhdeväkivalta valitettavasti lisääntyvät. Ja näitä kaikkia punnitaan siellä perustuslakivaliokunnassa yhdessä, kun mietitään rajoituksia ja niiden välttämättömyyttä. Se on vaikea punninta, kun tiedämme, että Suomessa joka vuosi naisia kuolee lähisuhdeväkivaltaan, ja tiedämme, että tällaiset sulut lisäävät lähisuhdeväkivaltaa. Onneksi tähän tilanteeseen on nyt puututtu, on tuotu järjestöille lisää voimavaroja, mutta olisin kiinnostunut hallitukselta kuulemaan, että mitä muita keinoja meillä on kuin järjestöjen tukeminen ja kuntien tukeminen, joilla voimme lähisuhdeväkivaltaan puuttua. Olisi nimittäin traagista, jos tässä tilanteessa kävisi niin, että samalla kun saamme epidemian pidettyä hillittynä, niin suomalaiset sitten sairastuvat ja jopa menehtyvät muista syistä, jopa näiden rajoitusten kiihdyttämänä. Ja todella painotan vielä kerran, tämä punnintahan on aivan mahdottoman vaikea, ja siksi on ollut nähdäkseni hienoa, että perustuslakivaliokunnassa sitä on yksissä tuumin tehty. Se ei aina keskustelussa näy, välillä vähän ihmetyttää, että olemmeko me siellä yhdessä olleet päättämässä, mutta siitä on kuitenkin syytä kaikkia puolueita kiittää, aika, että yksissä tuumin tätä vaikeaa pohdintaa on siellä käyty. Edustaja Kivelä. Arvoisa puhemies, jos jotain, niin koronakriisi on todella osoittanut meille hyvinvointivaltion tärkeyden. Ja hallitus on tosiaan toiminut tässä akuutissa kriisissä hyvin pääsääntöisesti ja oikea-aikaisesti ja laajalla kansantuella. Siitä kiitos. Ja kiitos myös jokaiselle suomalaiselle, joka on nyt venynyt tässä tilanteessa, oli se sitten siellä kotona tai töissä. Näin me ollaan yhdessä pystytty suojelemaan toisiamme ja erityisesti riskiryhmiin kuuluvia. No, nyt akuutin kriisin jälkeen tosiaan tarvitaan merkittävää jälleenrakennusta, ja taloutta pitää elvyttää tavalla, joka sitten samalla myös on lisää sosiaalista ja ekologista kestävyyttä. Eli me tarvitsemme sellaista elvytystä, joka luo työtä, joka vähentää päästöjä, joka kaventaa hyvinvointieroja ja lisää huoltovarmuutta. Ilmastotoimia ja näitä hallituksen tärkeimpiä uudistuksia, kuten
Oppivelvollisuuden laajentamista on ehdottomasti jatkettava. Niillä on vain entistä suurempi merkitys tämän kriisin jälkeen. Edustaja Ovaska. Arvoisa herra puhemies, kun tämä keskustelu alkoi, niin oli hieno huomata, että aika nopeasti se meni siihen suuntaan, että katsotaan eteenpäin ja haetaan niitä jatkoaskelia. Esimerkiksi perussuomalaisten puheenjohtaja kysyi hallitukselta sellaisia kysymyksiä, miten tästä eteenpäin ja niin edelleen. Nyt perussuomalaiset vaihtoivat strategiaa ja ryhmäjohtaja menikin täysin niihin virheiden luetteloon ja siihen, että mitä ei ole tehty oikein ja miksi ei ole tehty oikein. Tämä toistuu joissakin oppositiopuheenvuoroissa, mutta ihailen pääministerin ja valtiovarainministerin tyyneyttä siinä, että tällaisen myllerryksen ja syyttelyn keskellä he katsovat eteenpäin ja hakevat ratkaisuja. Nyt kun mietitään niitä, että mitä terveyden ohella pystytään tekemään, niin on tietysti talouden katsominen. Ja se, että millä tavalla pystytään yrityksiä akuutisti tukemaan, millä tavalla saadaan lisää investointeja tähän maahan ja millä tavalla esimerkiksi palautetaan tuotantoketjuja Kiinasta. Siksi kysyisinkin hallitukselta, että mitä me voimme EU-tasolla tehdä, koska emme ole tässä yksin. EU-tasoisia ratkaisuja, että tästä kriisistä päästään nopeammin. Edustaja Peltokangas. Kiitos arvoisa puhemies. Ennen koronaa meillä oli ruokajonoissa päivittäin tuhansia ihmisiä. Ei unohdeta vähävaraisia. Tällä hetkellä useista vakiotyöpaikoista ihmisiä on lomautettuna 2-3 kuukaudeksi ja TE-toimistot pyytävät heiltä työllisyysselvityksiä. Eihän se näin pitänyt mennä. Tukea piti antaa. Voisin sanoa, että Suomen kansa on onnistunut toimillaan vastuullisesti, toimimalla vastuullisesti estämään viruksen leviämisen. Tästä kuuluu kiitos Suomen kansalle, ei pasteeraavalle hallitukselle. Pääministeri myönsi nyt virheet. Kiitän pääministeriä, että vihdoin myönnetään virheitä. Kansa on kuitenkin saanut seurata selityksiä selityksien perään satama-asiassa, lentokenttä-asiassa, hengityssuoja-asiassa. Tästä syystä lainaan globaalisti tänään kuultua kommenttia hieman muunneltuna. Voisi toivoa, että Suomen kansalla olisi tällaisen kriisin keskellä ministerit, jotka ottavat vastuun teoistaan ja puheistaan, eikä henkilöitä, jotka näyttelevät ministeriä televisiossa. Kiitos. Edustaja Laiho ja hänen jälkeensä ministeri Kulmuni. Arvoisa puhemies, tässä epidemiassa merkittävää on se, että pystytään suojelemaan riskiryhmiä. Ja valitettavasti siinä on epäonnistuttu hoivakotien suhteen. Osa johtuu siitä, että STM:n ministereillä on ollut epäselvä työnjako ja heikko tiedon kulku. Toinen ministeriö on antanut jonkin ajan kuluttua ohjeita siitä, että pitää käyttää suunnenäsuojusta, jopa kangassuojus riittää. Ja toinen ministeri ei ole tiennyt, että tällaista ohjetta on annettu, eikä ole suojavarusteita sinne antaa. Se, että ei ole riittävää ohjeistusta, riittävää materiaalia, niin eihän siellä kentällä pystytä sitä noudattaa. Toinen asia on nämä testit. On hienoa, että testiä yritetään lisätä, mutta kun se ei näy käytännössä juurikaan Suomessa. Toissa päivänä 1500 testiä oli THL:n mukaan. Yli 5 miljoonan Suomessa. Jopa STM-virkamies sanoo, että ei ole oireisia enempää. Eikö todella Suomessa ole nuhaa tai yskää sen enempää? En usko sitä. Että jos halutaan rajoituksia avata, niin testauskapasiteettia pitää ehdottomasti lisätä, tehdä sitä sujuvammaksi. Ministeri Kulmuni. Puhemies, edustaja Satonen ja edustaja Ovaska käsittelivät tätä talousaspektia tähän koronaan liittyen. Ja on varmasti niin, että mikään tukipaketti ei tule riittämään, vaan ainoastaan se, että me pystymme saamaan tämän viruksen hallintaan, lopulta tukahduttamaan sen. Ja meidän pitää siihen saakka, kun rokote on olemassa, niin elää niiden rajoitusten, niiden purkamisten kanssa ja koko ajan tasapainoilla, kuinka tässä toimitaan. Ja siksi kaikki ne keinot, millä me saamme lääketieteessä edistystä ja pystymme avaamaan yhteiskuntaa, on keskeisiä. Ja se keskustelu, mikä on Euroopassa viriämässä, että yritykset haluavat palauttaa takaisin tähän maanosaan mittavastikin alihankintaketjuja, niin Suomenhan täytyy pystyä osoittamaan silloin siinä, että niitä palautuisi nimenomaan tänne meille, että me olemme kilpailukykyinen. Ja tietenkin ne haasteet, mitä Suomella oli taloudessa ennen tätä koronakriisiä, ne eivät ole kadonneet mihinkään, ne ovat ehkä vain syventyneet, ja niihinkin meidän täytyy päästä pureutumaan siinä vaiheessa käsiksi, kun me olemme tämän viruksen selättäneet.
Edustaja Rantanen Piritta ja hänen jälkeensä ministeri Kiuru. Kiitos, arvoisa puhemies. Tässä erikoisessa ajassa ja tilanteessa haluan ihan ensimmäisenä toivottaa kaikille terveyttä, jaksamista ja voimia. Meillä kaikilla on varmasti omat haasteemme tässä kriisitilanteessa. Kiitos pääministerille ja hallitukselle teidän tekemästänne työstä tämän kriisin hoitamisessa. Kuulimme juuri tilannekatsauksen tämän kriisin tilanteesta ja ratkaisuehdotuksia, ajatuksia ja keskustelua tästä aiheesta käydään vilkkaasti sekä täällä että turuilla ja toreilla Facebookissa. Tässä kohtaa haluaisin omalta osaltani kiinnittää huomiota vain pariin kohtaan. Valmiuslain nojalla kunnilla on oikeus luopua kiireettömän hoidon määräaikojen noudattamisesta, ja tämä on tietenkin tässä tilanteessa ymmärrettävää. Viime aikoina olemme kuitenkin kuulleet huolestuttavia uutisia siitä, kuinka esimerkiksi rintasyöpäseulontoihin ja muihin kiireettömiin hoidon vastaanottoaikoihin tulee paljon peruutuksia, eivätkä ihmiset uskalla välttämättä mennä lääkäriin. Kysyisinkin, mikä on tämän hetken tilanne eri seulontojen ja kiireettömien vastaanottoaikojen suhteen? Ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, tässä on monta kysymystä ja vastaan vielä, jos ehdin, myös tähän kysymykseen, mutta iso kuva on tärkeää nyt hahmottaa. Me yritämme suojella riskiryhmiä ja nyt eduskunnassa pitää päättää, että olemmeko me tosissamme. Tämä hallitus lähtökohtaisesti lähti siitä, että me pidämme huolta siitä, että meillä Suomessa esimerkiksi yli 70-vuotiaat voisivat olla turvassa. Me olemme joutuneet tekemään todella rankan päätöksen siitä, että valtioneuvosto on suosittanut yli 70-vuotiaille karanteenin omaisia olosuhteita. Sitä myös kritisoidaan paljon juuri sen takia, että monet ihmiset, jotka ovat yli 70-vuotiaita, ovat toimintakyvyltään hyvin erilaisessa asemassa. Ja kuitenkin samaan aikaan tulevissa toimissa joudumme pohtimaan ihmisarvon ja itsemääräämisoikeuden pohjalta, millä tavalla jatketaan tässä tärkeässä tehtävässä, jossa on tarkoituksena suojella kuitenkin riskiryhmiä, joihin kuuluu myös nämä meidän ikääntyvät suomalaiset. Ja ne luvut, joiden valossa me nyt katsomme sitä, onko onnistuttu vai ei, ne ovat erilaisia kuin muissa maissa, koska me olemme jotakin täällä myös yhdessä osanneet tehdä oikein. Ja siksi on tärkeää, että meillä tehostetussa palveluasumisessa ja kotihoidossa sitoudutaan niihin ohjeisiin, joita on annettu. Ja sen takia ne ohjeet on annettu niin, että myös suojaimet riittäisivät. Kiitos, ja minusta aika. Se on ollut eduskunnan yhteinen tahto. Edustaja Laukkanen. Arvoisa herra puhemies. Korona tuli, eikä kukaan ollut valmis. Ei Suomi, eikä koko maailma. Tämä oli lähtötilanne, ja tämä huomioon ottaen hallitus on pääosin toiminut hyvin. Kahdessa kuukaudessa ollaan tuotu valtaisa määrä poikkeusoloihin liittyvää väliaikaista lainsäädäntöä. Sitä on käyty läpi täällä urheasti koronan pelossa myös eduskunnassa valiokunnissa. Suurin osa näistä esityksistä on tähdännyt tavallisen kansan pelastamiseen ja auttamiseen tässä tilanteessa, niin myös yritysten auttamiseen. En pysty mitenkään rehellisesti sanomaan, että tässä olisi toimittu jotenkin huonosti. Haluan todeta, että tämä on koko kansan yhteinen asia, ja opposition edustajana koen, että tehtäväni on myös keskittyä siihen kaikkeen hyvään, ja niihin hyviin esityksiin, joita hallitus tekee. Enkä koe, että tehtäväni on pyrkiä etsimään jokaista asiasta joku heikko kohta. Koen, että minulla on vastuu kansanedustajana nyt taistella kuin talvisodassa yhteisessä hengessä. Myönnän vielä 4 puheenvuoroa edustajille Lindén, Kivisaari, Virolainen ja Juvonen, ja sen jälkeen yhteenvetopuheenvuoron pääministerille. Edustaja Lindén. Arvoisa puhemies, täällä on nyt jälkimmäisellä tunnilla nostettu paljon esille näitä ongelmia. Sanoisin, että kun kansainvälisiä tiedotusvälineitä seuraa, kaikki maat ovat joutuneet taistelemaan näiden samojen ongelmien kanssa, ja aivan kohtuudella voidaan sanoa, että Suomessa kuitenkin ollaan niistä selvitty varsin hyvin. Kaikkein lahjomattomin mittari valitettavasti on kuolleisuus tällaisessa epidemiassa. Kun katson 16 länsieurooppalaisen maan kuolleisuutta 100 000 asukasta kohti, siellä on ylimpänä eli eniten kuolleita Belgia 56,
Sitten siellä tulee aika lähellä Italia, Espanja, Ranska, tällä hetkellä myös Yhdistyneet kuningaskunnat. Sitten meillä löytyy ryhmä, jossa on kuollut alle 10 ihmistä 100 000 asukasta kohti. Siellä on Saksa 6,9. Sitten siellä tulee ryhmä, jossa ollaan alle 4. Siellä on Islanti, siellä on Norja, siellä on Viro ja 16 maasta vähiten Suomi 3,3 per 100 000 asukasta. Eli iso kuva on kuitenkin tällainen. Totta kai tässä taistelua jatketaan, mutta iso kuva tällä hetkellä on tämä. Edustaja Kivisaari. Arvoisa herra puhemies, hallitus on monin tavoin kriisin aikana osoittanut hyvää tilannetajua, josta hyvä esimerkki on esimerkiksi hallituksen myöntämä tuki alle 10-vuotiaiden vanhemmille, jotka jäivät ilman ansiotuloja kotiin etäopettamaan lapsiaan. Tästäkin huolimatta keskustelua lasten hyvinvoinnista käydään yhteiskunnassa. Tämä on totta kai luontevaa. Koulut on merkittävä hyvinvointipilari ja kasvatuskumppani, ja koronakriisi on tuonut vaikeutta tähän yhteistyöhön. Kuitenkin on ajat olleet mitkä tahansa, niin aina on lasten hyvinvointihaasteita riittänyt. Kysyisinkin vastaavalta ministeriltä, onko meillä luotettavaa tietoa, siis kuulopuheiden sijaan luotettavaa tietoa siitä, että onko lasten pahoinvointi kodeissa lisääntynyt? Edustaja Virolainen. Herra puhemies, minusta oli aivan oikein, että tämän koronakriisin alkaessa hallitus ohjeisti sairaaloita kaksinkertaistamaan tehokapasiteettiaan ja myös ohjeisti, että kiireetöntä hoitoa siirretään tai jopa perutaan. No, nyt me olemme sellaisessa tilanteessa, että ihmisten pelko koronasta on johtanut siihen, että he itse peruuttavat varattuja hoitoaikojaan niin perusterveydenhuollosta kuin erikoissairaanhoidosta. Täällä mainittiin jo syöpäseulontojen -50% oleva lasku. Varsinais-Suomessa myös aivohalvauspotilaat ovat viivyttäneet hoitoon hakeutumistaan, ja myös sydänpotilaista 30% vähemmän ilmestyy kardiologin konsultaatioon. Tämä tuo eteemme sen, että hoitovelka kasvaa. Terveydenhuollon tehtävänä on tuottaa terveyshyötyjä. Mä kysyn ministeriltä, miten te aiotte varautua siihen, että hoitovelka kasvaa. Terveydenhuollon ammattilaiset ovat erittäin suurissa murheissa siitä, että kun hoito viivästyy, niin se myös vaikeutuu ja parantaminen voi muuttua jopa mahdottomaksi. Edustaja Juvonen. Arvoisa herra puhemies, lähtölaukaus koronalle annettiin jo tammikuussa. Sen takia oli hyvin hämmentävää ne kommentit, joita esimerkiksi THL antoi vielä maaliskuussa. THL totesi, että koronavirus ei ole niin vakava kuin aluksi luultiin. Kysyn teiltä, hallitus, Suomi yllätettiin, Suomi yllättyi, hallitus yllättyi, THL yllättyi. Mitä tästä opittiin? Onko mahdollista, että tulevaisuudessa olisimme aavistuksen verran aikaisemmin hereillä? Maaliskuussa vielä kerrottiin, että virus ei ole vakava. Arvoisa puhemies, korona särkee sydämiä. Se särkee vanhusten, se särkee omaisten ja hoitajien. Hoivakodit ovat suljettuja, omaiset eivät pääse katsomaan läheisiään. Millä tavalla me turvaamme, että näkeminen olisi mahdollista? Voisiko vanhuksia viedä kenties ulos, turvaväli huomioiden? Mikä olisi tähän ratkaisu? Kodinomaisissa hoivapaikoissa ei ole välttämättä saattohoito-osaamista, vaikka korona vie monta vanhusta mennessään. Millä tavalla turvaatte sen saattohoito-osaamisen sinne kodinomaiseen hoivayksikköön? Kiitoksia. Sitten ministeri Ohisalo ja sen jälkeen pääministeri. Arvoisa puhemies, kiitokset edustajille erittäin tärkeistä puheenvuoroista, joista monessa on nostettu esille lasten hätä tässä tilanteessa. Kysyttiin konkretiaa siitä, millä tavalla se näyttäytyy. Moniammatillisen työn näkökulmasta erittäin huolestuttava viesti on se, että lastensuojeluilmoitusten määrät ovat laskeneet tässä hetkessä, jolloin aikuiset eivät pääse kohtaamaan lapsia, näkemään niitä vaikeita tilanteita, joita siellä kodeissa on.
Poliisin näkökulmasta tämä näkyy kotihälytystehtävien lisääntymisenä, ja paitsi Suomen poliisin, niin myös Euroopan laajuisesti, kun sisäministeriön kanssa on asiasta keskusteltu, niin lapsiin kohdistuvat seksuaalirikokset verkossa ovat myös nousussa tässä ajassa. Eli lapsiin kohdistuu nyt erittäin kova paine tässä ajassa, ja sen takia on erittäin tärkeää, että päästään mahdollisimman pian palaamaan sinne takaisin mahdollisimman normaaliin, jossa kohdataan jokainen lapsi. Ja sitten pääministeri. Arvoisa puhemies, taisi olla edustaja Kaunisto, joka viittasi siihen sanan parteeni, jossa otin vastaan pääministerin tehtävät ja sanoin, että en väistä vastuuta. No, voin kyllä sanoa, että vastuuta on tässä kannettu tämän kriisin aikana, ja hallitus totta kai tästä tilanteesta vastuuta kantaa. Voin myös kertoa, että mietin päivittäin sitä, voisiko tätä kokonaisuutta johtaa paremmin. Voisinko itse toimia paremmin? Miten voisin muuttaa omaa toimintaani niin, että entistä paremmin saisimme tämän tilanteen hallintaan ja entistä vähemmän aiheuttaisimme ihmisille kärsimystä? Kun me tarkastelemme näitä ongelmia tai virheitä, joita olemme havainneet ja jotka olemme myös tunnustaneet, niin tärkeää on tietenkin myös selvittää se, mistä nämä virheet ovat johtuneet. Miksi niitä on tehty, jotta voisimme oppia. Kun olen kertonut joitakin kertoja, että mistä virheet ovat johtuneet tai mistä ongelmat ovat johtuneet, niin aika usein nämä kertomukset on sitten leimattu selittelyksi tai syyttelyksi jotakin kohtaa. Itse ajattelen näin, että on myös tärkeää käydä läpi ja kertoa, mistä asiat johtuvat. Meillä on ollut operatiivisessa toiminnassa monenlaisia ongelmia. Meillä on ongelmia organisaatio- ja hallintorajoissa niin ministeriöiden välillä kuin vaikkapa ministeriöiden valtion ja sitten kuntien ja kuntayhtymien välillä. Eivät nämä ole uusia asioita, nämä ovat vanhoja asioita, mutta nyt kriisitilanteessa me näemme, että nämä organisaatiorajat aidosti tuottavat meille paljon haasteita. Tuottaa haastetta myös se, että meidän lainsäädäntömme ei ole kriisioloihin suunniteltu. Meiltä on puuttunut paljon kriisivälineitä ja olemme joutuneet matkan varrella niitä luomaan ja tuomaan eduskuntaan jatkuvasti uutta lainsäädäntöä, että voisimme vastata näihin haasteisiin, joita olemme kohdanneet. Tehdään myös inhimillisiä virheitä, monenlaiset toimijat tekevät inhimillisiä virheitä, ja tämäkin tässä kokonaisuudessa näkyy. Joissakin kohdin on tehty erittäin vakavia virheitä. Esimerkiksi huoltovarmuuskeskuksen toiminta, josta on myös rikostutkinta tällä hetkellä käynnissä. Nämä kaikki pitää selvittää, jotta näistä virheistä voidaan oppia ja jotta ollaan tulevaisuudessa entistä paremmin varauduttu. Ja aivan lopuksi haluan vielä sanoa siihen keskusteluun, jota salissa on käyty, tästä ihmisten henkisestä hyvinvoinnista. Itsekin kannan siitä huolta. On aivan selvää, että näillä rajoitustoimenpiteillä, jotka ovat olleet tarpeellisia, ne ovat olleet erittäin kovia, mutta ne ovat olleet tarpeellisia, niillä on vaikutusta myös ihmisten terveyteen ja niillä on vaikutusta ihmisten hyvinvointiin. Ja tämäkin kokonaisuus on tärkeä, se pitää huomioida. On kyse lasten tilanteesta, on kyse ikäihmisten tilanteesta, ja meidän pitää tasapainoilla näiden kaikkien näkökulmien kanssa siinä, että yhteiskuntana tästä selviämme mahdollisimman vähäisin vaurioin. Kiitoksia. Ja näin keskustelu on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 4. ja 5. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 5.5.2020 pidettävään täysistuntoon. Hyväksyttäneen. Mietinnöt pannaan pöydälle 5.5.2020 pidettävään täysistuntoon. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan asian kiireellisyyden vuoksi pöydälle seuraavan tänään 29.5.2020 pidettävään kello 16.10 pidettävän täysistuntoon. Hyväksyttäneen. Mietintö pannaan pöydälle tänään pidettävän seuraavan täysistuntoon. Eduskunnan seuraava täysistunto on tänään keskiviikkona 29.4.2020 kello 16.10. Tämä täysistunto on päättynyt.